Leijonilta on ollut yksi selvästi parempaa kuin tsekkiä vastaan. Olette ohtamaa suolaispuolustajista, joka oli kyllä tsekkiottelussa aika lailla, voisiko sanoa, joulutunnelmissa jo paikka paikkoin. Harhasyöttöjä sateli sen verran paljon. Toivotaan, että kärppäpakille tänään tulee hyvä päivä. Sitten tulee seuraava venäläishyökkäys erittäin väkevästi sieltä ajalla sisään. Venäläishyökkäys tartteli Konaari numero 72, Pietarin SKA, pienikokoinen, todella väkevä laituri. Sitten tulee suomalaistilanne, joka päättyy kuitenkin selkeään paitsioon. Samalla molemmat joukkueet ovat täysilukuisina kentällä ja peli on numero 0-0. Tässä siellä Antti Panarin pelaa 11 maaotteluaan. Venäjän maajoukkueen paidassa 22-vuotias SKA pelaaja ja Tengren Suomen maalilla 15 kertaa Tengrenillä leijonan paita yllä. Hänhän on sikäli hankalassa tilanteessa, että leijonan ykkösmaalivahti, selkeä ykkösmaalivahti on Petri Vehanen. Ja niinhän siinä TPS:lle kävi, että TPS:llähän piti olla Tengrenin nimenomaan ykkösmaalivahti tällä kaudella, mutta kun Tengren lähti KHL, niin nyt ykkösmaalivahdin rooli on sitten ollut pitkin kautta Fredrik Norrenalla. 2,5 minuuttia pelattu. Karalahti Suomen puolustuksessa. Karalahti ja Mäenpää suomalaispuolustajat aika varovaista. Kyllä Venäjänkin peli, kun tätä katselee. Ja sieltä tulee sitten seuraava suomalaisisku. Venäjällä on nelonen jäällä. 29 Igor Averin, 50 Ilja Kaplukov, 19 Denis Kokarev, jolla juuri kiekko keskialueella. Suomalaiset tällä hetkellä myöskin neloskenttä jäällä, joka on siis koostumussa 42 Jere Sallinen, 15 J.P. Hytönen, 21 Tommi Huuttala. Ja sitten tulee Venäjälle hyvä kiekoriisto hyökkäysalueella. Kokarev pienestä kulmasta vetää, jolla on Engren aika paljon nyt polvillaan. Maxim Judinov, joka teki Ruotsia vastaan 2 maalia, puolustaja numero 73. Ja hänen pakkikaverinsa siellä on normaalisti 82 Jevgeni Medvedev. Venäjä ottaa pikkuhiljaa ykkösen nyrkkiään jäälle. Vastaavasti kuitenkin Suomi iskee vastaan. Tämä hyökkäys pysähtyy. Suomella todella 2 mielenkiintoista ensikertalaista, jotka nyt ovat kentällä juuri nyt kappaleva 12 Olli Palola ja keskellä pelaavaa 26 Ville Poho. Palola on tällä kaudella Tapparan ykkösmies, loistavaa kautta S-liigassa pelannut kaveri ja pyörittää näyttävästi ja tyylikkäästi. Palolahan on juuri S-liigassa näyttänyt tätä parasta osaamista. Sitten tulee Pekka Jormakka jo kentälle. Siinä toinen Tapparan kaveri ja nyt on aika mukava näköinen pyöritys. Ensimmäinen pyöritys Suomella, siinä joutuu paljon Jyväsevää puolustamaan Jormakkaa tiukasti. Simacev kovaa kamppailua, Jormakka todella hyvin pitää kiekkoa halussa, mutta vetopainot puuttuvat. Ja sitten se vetotilanne tulee vähän liian kauan, se kestää. Joka tapauksessa Olli Palola tosiaan 25-vuotias Tappara pelaaja ensimmäistä kertaa leijonan paidassa. Niin kuin on Saipa-ikoni, 31-vuotias Ville Koho ensimmäistä kertaa leijonan paidassa. 13 kautta Saipassa pelaava keskushyökkääjä. Uudet miehet ovat suolta kuitenkin jälleen. Venäjä iskee laidasta sisään, sieltä tulee vaarallisesti. Berezovkin antaa loistosyötön sinne takakulmalle. Ja siitä tulee myöskin seuraava rangaistus. Ja se rangaistus tulee Suomen joukkueelle koukkaamisesta. Nyt on ensimmäinen tiukka paikka Suomen joukkueella. Eilen, anteeksi toissapäivänä, tsekkiä vastaan alivoima toimii hyvin. Vaikka lopulta sitten Nedveden pääsikin iskemään Mikko Mäenpään rangaistuksen aikana sen voittomaalin ja sitten Linkka löi tyhjään maaliin 2-0, mutta varsinkin se 5-3 Suomella oli todella hyvää peliä ja ainakin tämä alku näyttää lupaavalta. Tosiaan tämä kolmikko, joka nyt hyökkää, niin seuratkaa tarkasti näitä kavereita. He ovat olleet Vili Letinovin luottomiehiä. Kaikilla on erittäin kova historia myöskin MM-tasolla. Jokainen on ollut voittamassa MM-kultaa, heistä jopa Tereschenko 3 maailmanmestaruutta. Ja kun he ovat koko ajan KHL:ssä esillä, ovat pelanneet maajoukkueessa käytännössä yhdessä, niin senpä vuoksi heidät on hyvä nostaa sieltä esiin. Panarin Tihonov, kolmantena henkinä tässä on Aleksander Burmistrov. Ehkä tämä kertoo myös jotain tällä hetkellä Vilja Letinovista, kun mietitään, että ylivoimaa pelataan. Ja siellä annetaan nyt tilaisuuksia sitten myöskin muille miehille ylivoiman pelaamiseen. On tietysti selvää, että mikäli loukkaantumisia ja tavaria pitää olla aivan hämmästyttävää. Ja Tavarin Ilja Kovaltsuk ja Aleksander Radulov ovat varmoja pelaajia olevia joukkueeseen. Medvedev Judinovan puolustajan parina ja sitten lähtee Burmistrov sieltä leikkaamaan keskustaan. Suomi on päässyt mukavasti vaihtamaan alivoimapelaajia koko ajan. Siinä on Jännäpesonen kärkikanevaajana. Laukaukset satelevat ohi maalin. Kiekko nappaa kuitenkin sieltä Burmistrov, lyö se sinne viivalle. Judinovilla on hyvä veto. Medvedev, joka on kiekokassa rauhallinen, hyvä puolustaja. Kaasanin pakki, maailmanmestareita Hänkin ja sitten Tihonov. Tällä kaudella Venäjän ykköspistemies pelattu seuraavankin turin peleissä. Suomi katkaisee hyvin lyö kiekko keskialueen puolelle. 50 sekuntia rangaistusta jäljellä. 5,5 minuuttia pelattu ottelun edellisestä erää. Numerot ovat 0-0 ja Suomi pelaa edelleenkin hyvää alivoimaa Medvedev. Saa siinä sitten peräänsä seuraava suomalainen pelaaja eli Jere Sallisen. Huhtala
Tomi Sallinen, Jere Sallinen pelasi loistavasti ensimmäisessä ottelussa kolmikkona. Nyt Tomi Sallinen ei ole mukana, kun tässä viisikoja pelataan, vaan siinä keskellä pelaa J.P. Hytönen. Hyvää alivoimaa Suomi pelaa, todella hyvää alivoimaa, ja sitten Radulov, nyt päästetään sitten nämä miehet irtiin. Radulov tulee keskeltä heittämällä suoraan alueelle, seiska pelaaja, ja pelaa puolustukseni Kuulinille Radulov. Ja sitten sinne tulee kolmantena lenkkinä rahtisiin puolustukseen Andrei Zubarev. Hän tulee juuri kiekkoa hakemaan, sinne kiekko ajautuu suoraan alueelle Ohtamaa siirtoränniin. Hyvin tulee jälleen venäläispuolustajista Mikulin vastaan. Ja Suomi joutuu vähän rynnimään edes takaisin, mutta hyvin tämä hoituu. Ja purkukiekko venäläispalaja maailman kautta lähtee. Suomi täysin lukkuinen, erinomainen alivoima Suomella. Ja näin numeroista 0-0 jatketaan keskialueen aloituksella. Pesonen veto lähtee tulisesti ja Baroulin katselee, että puhelimessa kilahtaa hetken aikaa. Karalaatti tykittää vuorostaan hyvin ja nyt on Suomella jälleen aika hyvä näköinen ote. Pomppukiekko vaaresti maali kolmalle ja Baroulin katselee aivan väärälle puolelle. Ja viimeisenä pyöritään maalin eteen. Hyvin tuo Pesonen kiekon jälleen sinne maalin edustalle ja siinä oli hyvä suomalaistilanne. Ja jos vertaa tsekkiottelu, niin on tässä selvästi parempi alkuun vähempää. Karalaatti laittaa tämä puolustajapari, laittaa koko ajan Suomen hyökkäyskalustoa liikkeelle. Suomi vaihtaa pikkuhiljaa uusia pelaajia jälleen. Rajala 18, Rajala 23, Kemppainen 27, Donskoi. Sama kentällinen myöskin tsekkiä vastaan Chudinova. Sitten Medvedev roiskaisee siellä maalin takana. Ja yllättävän paljon paniikkia Venäjän puolustuksessa on Radulov. Tämä 27-vuotias Tsetskan ylivoimaisesti kallein pelaaja on todella hankala pelaaja ja tuittopää, kun oikein pahalle päälle sattuu, mutta myöskin pelaajana loistava. Siitä kertoo viime kauden Pistepörssin kakkospaikka. Tälläkin kaudella hän on tehnyt 25 tehopinnaa, vaikka on pelannut 23 otteloja. Kun katsotaan vielä näitä peliaikoja, niin kyllähän Kovaltsuk ja Radulov hyökkäistä KHL:ssä pelaavat eniten. Molemmat pelaavat päälle 21 minuuttia per ottelu, mutta se ei ole tässä kauheasti vielä ainakaan auttanut yhtään. Rajalan avaus laittaa, sieltä haetaan J.P. Hytöntä, niin kuulin pääsee väliin Shibachev. Ja tässä sitä on miettimistä Vilja Letninovilla sitten aikanaan Kovaltsukin ja Radulovin keskelle, kuka laitetaan. Siinä on yksi potentiaalinen vaihtoehto tietysti Pavel Datsyuk, joka olympiakisoista siihen tulee. Ottelun ensimmäinen erä ja rangaistuksia Suomella on Salvala Topi Jaakola ja Venäjällä Aleksander Radulov. Ja koko ajan tässä nyt pidetään mielessä myöskin tämä on viimeistä edellinen valmistava ottelu ennen olympiakisoja. 7. päivähän Suomi nimeää sitten olympiajoukkueen ja varsinkin siellä puolustuspäässä nyt keskustelua käydään vielä Nummeliin Jaakola Karalaatti-osastosta ja siitä voitte tehdä myöskin omia johtopäätöksiä. Tsekkiottelu ei juurikaan kertonut kyllä yhtään mitään. Ylivoimalla tietysti Petteri Nummelin oli hyvässä roolissa, mutta tasa viisikoin, niin ehkä Jere Karalaatti oli Jaakola tässä kuitenkin tasaisin. Ja Jaakola kun miettii, niin hänellä muun muassa neljä maailmanmestaruus turnausta takana ja aika tasaisia suorituksia ne ovat olleet. Tässä tulee tämä Pesosen hyvä tilanne ja hyvä laukaus ennen kaikkea myöskin. Suomalaispelaista on olympiakisoissa tästä joukkueesta on esiintynyt ainoastaan Petteri Nummelin, joka ensimmäisestä maaottelusta on kulunut jo 20 vuotta, että sekin on historiallinen hetki. 13. päivä joulukuuta Petu pelasi vuonna 1993 ensimmäisen A-maaottelun, tänään 257. maaottelu. Sitten mennään jälleen. Hytönen aloituksessa ja Hytösen painolla siis 42 Jere Sallinen ja 21 Tommi Huhtala. Varsinkin Huhtala oli ensimmäisessä tsekkiottelussa todella hyvä, energinen ja vaarallinenkin. Ja sitten tulee Baroulinille vähän vaikea pomppukiekko. Ja sieltä pientä kuhinaa maalin edessä, mutta Baroulin tilanteen hoitaa tässä nyt mitään huippupaikkoja kummallakaan todellisuudessa ole ollut. Varsinkin Baroulin kamppailee varmasti siitä kolmosvaalivarin paikasta, koska kaksi varmaan valittaa todennäköisesti tulee ja tuleekin aina hoidasta Semyon Varlamov ja Sergei Bobrovski ovat sellaisia maalivaatteja, jos ovat vain kunnossa ja kaikki muukin on kunnossa, niin he ovat ne maalivarit. Toisaalta Semyon Varlamovilla Colorado maalivarilla on ollut kieltämättä hieman näitä siviiliongelmia ja saa nähdä kuinka paljon se vaikuttaa sitten näihin asioihin ja ennen kaikkea sitten tuleviin valintoihin. Onhan Venäjällä toki sitten muutama muukin meritoitunut maalivahti siellä paikalla, mutta enpä tiedä tulevat noihin kysymykseen. Sen sijaan nyt tulee kysymykseen sieltä, Palola on ollut hyvässä vauhdissa. Siinä Pappani Kuulin joutuu aika kovaan pyöritykseen, kun suomalaiset pelaajat painavat sinne maalille. Ja Olli Palola, joka viime vuonna haki vielä Mestiksestäkin vauhtia, käyttää nyt siinä mallia ensimmäisessä maaottelussa, että kuinka homma toimii. Kyllä siinä kädet käyvät myöskin tällä hetkellä ottelun päätuomaristolla. Katsotaan Palolan loistava ajo sinne maalin edustalle ja siellä joutuu venäläispuolustuskin nyt käyttämään kaiken näköisiä konsteja.
pitääkseen suomalaispelaajat sitten aisoissa, eli Köstiljani kuulin. Ja niinpä se tietää silloin sitä, että Suomi komentaa sinne jääleosaston, joka tulee pelaamaan ylivoimaa Nummelin puolustukseen Salmelan kanssa. Ja sitten Koskinen katkoo tilanteesta, siis ratkaisus Aleksander Berezovkinille huitomisesta. Se on toinen venäläisrangaistus. Tämäkin kertoo omalta osaltaan myös siitä, että kyllä Venäjälläkin hirmuiset paineet on tämän joukkojen rakentamisen. Nummelin hyvä avaan laitaan ja sitten tullaan sisälle ja nyt vain pitää sitten panna rauhassa peli pyörimään ja pistää kiekko ensimmäistä kertaa pömpeliin. Salmela pudottaa siihen Pesoselle, tässä siis Koskiranta keskushyökkäjänä ja toisessa laidassa viidettää Juuso Puustin ja tässä viikana maali ruiskuu numero ykkönen ja maalin eteen, maali oli korjuu, uutta tilannetta painetaan sinne, kiekko oppii siellä Pesonen nappaa sen itselleen. Ja kotia rangaistusta mennyt jälleen hyvin Salmela takaisin Pesoselle, hyvin saadaan venäläisen neljö tällä hetkellä liikkeelle ja siellä tehdään vimmattua ruuhkaa myöskin maalin eteen, Koskiranta näissä erikoistilanteissa siellä neljön keskellä, nyt siellä on Juuso Puustinen hetken aikaa, purkukiekko epäonnistuu, hyvin Nummelin pitää sen, tässä Nummelin on maailmanluokkaa, edelleenkin katsokaa tuota viimaa pelaamista, Nummelinällä näyttävää chippi siihen, eli jälleen peli pyörii, minuutin rangaistusta vielä jäljellä, ja nyt sitten on Venäjän onneksi, kiekko pomppaa Parulinin räpylään, ja siinä olisi voinut hyvin iskeä vielä toisen minuutin ylivoimaa, ja hangata, numerot ovat 0-0, Parulin torjuu. Tällä kaudella Kaasanissa Parulin on pelannut koritavastolla 93,1, 5-0 peliä vielä takana. Ja siitä hakee Juuso Puustinen vielä syöttöpaikkaa, mutta se pomppaa tosiaan sitten venäläisellä ajan maalasta, kun Parulinin räpylään Suomi vaihtaa uuden ylivoimakoostumuksen jäälle. Kanalahti vähempää puolustuksen, molemmat on omaa hyvä laukauksen, ja nyt sitten vain niitä pommeja pitää päästä käyttämään. Siellä pyörii ja hyörii sitten jo Nupekin mainostava Pekka Puntti-Jormakka, Suomen notkein jääkiekkoilija kaikilla mittareilla. Siitä aina Nurmisella ihan varma tieto, voitte sitten kysyä ja kuulla millainen todellinen joustokone tämä Jormakka on. Vajaa puoli minuuttia vielä jäljellä, nyt ei lähde homma toimimaan, eli sitten venäläispuolustus siinä tunaroi. Kyllä siellä aika paljon tunarointia on sitten Kovalchuk, jota voittelee Zhivachevia. Ja kiekko ajautuu aina sinne sitten Engrenille saakka, Engren jättää siihen seurakaverilleen Mikko Mäen päälle. 10 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä ja tämän ensimmäisen pyörityksen, Rikon pyörityksen jälkeen ei ole aikaan mitään saatu. Karalahti joutuu uudestaan hakemaan vauhtia, 120 maattelu Karalahti tänään liinapaidassa. Ja sitten pikkuhiljaa Rajala, Kemppainen ja Donskoi hyökkäys kolmikoksi jälleen. Ei ratkaisu myöskään Suomelle, aika vaisuja nämä maalitekon paikat ovat kummallakin olleet. Suomella jopa enemmän tilanteita tässä ensimmäisessä erässä. Venäjä on ollut kyllä todella vaisu vielä toistaiseksi. Tuleeko sitten uutta, kun yleisö haluaa jo vähän nähdä jotain muutakin kuin tätä tämmöistä sonkailua edes takaisin pomppo vähän on paitsi jossa. Elipä Donskoi nappaa kiekon itselleen. Neljättä kautta Kärpissä pelaavaa Donskoi, 21-vuotias Kärppä pelaaja. Toinen mielenkiintoinen nimi, 22-vuotias Toni Rajala toisessa laidassa. Ilman muuta myöskin ja totta kai Kemppainenkin, joka hänkin pelaa neljättä kautta Kärpissä ja pelaa vasta hänkin 12 maalattelua leijona paidassa. Ei Venäjä saa oikein mitään järkevää aikaa Suomen alueella, nyt sitten saa, ja siinä on Engrenin torjunta, toinen paikka tulee, loistavasti siinä Suomi puolustaa, ja ne kaikki jalasvara kamppailee, sitten lähtee Jaakola mailla, uutta tulee käteen, siitä näisentää juuri jollakin puolustella, mailla pitää olla, sitten lähtee Medvedevin kotiin, ja maalin edessä on Polpo vohjaamassa, niin kuulin, sitten uudestaan kiekon nappaa sieltä Tereschenko itselleen ja viivalle syötöyritys tulee, tai oikeastaan pikemminkin purkuyritys siitä tulee ja siitä tulee pitkä kiekko, 7,5 minuuttia erää jäljellä ja siinä oli todella lähellä kyllä Venäjän avausmaali. Ja oikeastaan ensimmäinen kunnon Venäjän tilanne siitä tulee. Siellä Jani Alasvaara, Moskovan Dynamon puolustaja, sitten oli myöskin yhdessä Engrenin kanssa kamppailemassa sen verran rajusti Suomen maalilla, että siitä ei maalia syntynyt. 7,5 minuuttia erää siis jäljellä, numerot ovat 0-0. Ja Zhivachev aloitukseen. Ja saman tien sieltä pomppukiekko tulee ja jälleen se tulee siihen Ranulopille. Ranulop vastaa Zhivacheville, joka onneksi siinä nyt leipoo sitten paikallista piirakkaa sen verran kauan, että tyhjä maali odotti Ranulop. Nyt alkaa tämä kolmikko myöskin pyöriä ja hyöriä siellä. Ekren katselee, kun kovaa kamppailua siellä Suomen maalin takana käydään. Nyt ensimmäinen näytös oikeastaan on tältä hyökkäys kolmikolta, että kiekko pysyy yhden oikean samalla, Suomi joutuu purkamaan vähän hätäisesti Medvedevin kiekkoa hakemaan. 13 minuuttia takana Medvedevin pitkä nopea avaus sinne hyökkäys siniviivalle, josta Kovalchuk jatkaa ja sitten saman tien Suomelle päätyy. Kovalchuk, joka pelasi
2011 kautta NHL:ssä. Teki 417 maalia, antoi 399 maalia ottanutta syöttöä. Toisaalta monet ovat huokailleet helpotuksesta, kun pitkä New Jersey-sopimus purkautuikin siihen, että Kovaltsuk halusi takaisin KHL. 30-vuotias SK-pelaaja pelannut tällä kaudella. SK-hyökkäistä parhaiten on Venäjän pistepörssin kahdeksikkona. Poistanut aikanaan myöskin urallaan muun muassa maalintekijän kuninkuuden yhdessä Jeremy Ginlanin ja Rick Nashin kanssa. Keväällä 2004 silloin kihahti 41 kertaa NHL:ssä. MM-kisoissakin on kihahtanut sen verran hyvin, että hän on muun muassa pistepörssin voittaja ollut kertaalleen. Ja muistaa nyt se, että ratkaisi sen legendaarisen 2008 loppuottelun Venäjälle. Ja vihdoin ja viimein Venäjä voitti silloin maailman mestaruuden. No niin, nyt mennään jälleen 14 minuuttia täynnä. Tässä ottelussa maalia ei ole vielä nähty. Suomenkin peli on pikkuisen tästä tasaantunut. Ja nyt sitten Ville Koho painaa sinne perään. Jubarevia taklaa. Kohon laidoilla pelaavat Olli Palola ja Pekka Jormakka. Palola puolustaa hyvin keskustassa, niinpä Jubarev tuo puolustajista kiekon hyökkäysalueelle, mutta jättää tilanteen kesken. Venäjäkin pelaa kyllä käytännössä aika varovaista peliä. Kyllähän se hyökkäyspäässä vaarallinen on, mutta todellisuudessa Venäjän sellainen aktiivinen karvauspeli puuttuu kokonaan. Ja se antaa tietysti Suomellekin hyvää aikaa lähteä hyökkäyksiin, niin kuin tässä Salmala avaa keskustaan. Sieltä nopeasti painaa Kemppainen kiekon päätyyn ja sinne Kokarev ensimmäisenä saa Kemppaisen kimppuunsa. Nopeasti avaus laittaa, sieltä löytyy sitten vuorostaan Ilja Kaplukov. Ei Suomella tässä ole oikeastaan ollut hätää. Nämä kaksi kenttää Venäjällä ovat todella kovia kenttiä, mutta aika vähissä niidenkin suoritukset ovat toistaiseksi olleet. Bogdan Gijelevits, numero 55, ja pakikaveri 77, Jevgeni Rjazenski. Gijelevitskin on näitä tuoreita nimiä vasta 13 maaottelussa. Nyt tulee jälleen Rjazenski antaa siihen Kaplukoville. Tämä on tarkasti pidettynä. Engren oli siinä pikkuisen jo valmiiksi polvillaan, 5 minuuttia peliaikaa erästä jäljellä ja edelleen tilanteet aika vähissä. Tämäkin pysähtyy suomalaismuuriin. Kaplukov kamppailee, siinä kiekko ajautuu Jevgeni Viljukoville. Ja Viljukovin pakkikaveriksi ryntää esimerkiksi sitten 31-vuotias Gaasan ikoni, eli Ilja Nikulin. Kolmen maailman mestaruuden mies, joka vuoren varmasti hänkin on tyrry kyllä olympiakaukaloon. Siinä tulee sitten vihellys ja käsisyöttö, 4,5 minuuttia erää jäljellä. Ja tässä vaiheessa sellainen muistutus jo, että erään tauolla kuulette sitten tässä näitä Venäjän parhaita tilanteita. Eikä paras tilanne olisi ollut Vadim Shivantsevilla, mutta keskushyökkääjä ei pystynyt siinä sitten kiekkoa ottamaan haltuunsa ja tyhjä maali ampotti siellä. Sen jälkeen Aleksei Tereschenko aloitukseen. Viljukovin kautta kiekko nopeasti niin Kuolinille. Ja Suomella on Hytösen hyökkäys kolmikko Jere Sallinen ja Tomi Huutalo laidoilla. Topi Jaakola, joka tällä kaudella on naputtanut uransa kovimman maalimäärän, Ben Prahassa 7 maalia. Ja joku väärälle, joka voisi sanoa, että kun pannaan siihen tuttu pakkikaveri Lasse Kukkonen pakkipariksi, joka on SM-liigassa pommittanut 10 maalia, niin siinähän meillä olisi oikein varsinainen ylivoiman pakkipari vaikkapa olympiakisoihin. Hirmuisessa maalivireessä kumpikin on ollut tällä kaudella. 16 minuuttia täynnä ottelun ensimmäistä erää. Ja tämä kuva kertoo kaiken tällä hetkellä myös Venäjän pelistä. Venäjä pelaa niin varovaista peliä. Toki se tulee olympiakisoihin mennessä sitten muuttumaan aika paljon, kun sinne lyödään ykköstykit, eli Aleksander Ovechkin, Jevgeni Malkin ja Pavel Datsyuk sisään, niin silloin alkaa varmasti myöskin hyökkäyspäässä tapahtua, mutta ne ovat sitten ne niitä pelejä. Ne tällä kertaa Juuso Puustiselta kiekko viedään vähän lavasta, Puustinen hyvä taklaus, ja sitten Jarno Koskiranta, joka on komennettu tähän tosiaan Pesosen ja Puustisen väliin, Radulov, ja he saavat nyt sitten tiukan paikan pelata tätä kenttää vastaan. Radulov tulee koko kentän läpi ja iskee hyvän laukauksenkin siitä, liian helposti Radulov pääsee tulemaan kovaa sukoa kiekkoa sinne puolustukseen, niin sieltä tulee Medvedevin nopea laukaus. Uudestaan Radulov, jolla näyttää aika paljon olevan virtaa enemmän kuin Konsanaan Ruotsin pelin ensimmäisessä erässä, jossa Radulov ja Kovaltsuk tuttuun MM-kisan tapaan hoittivat niin sanotun virvoitusjuoman puolen ja muut pelasivat silloin Medveden maalin takana. Kaasanin kokenut puolustaja, 56. maattelu hänellä Venäjällä. Hän on erittäin meritoitunut puolustuslinja ja siinä mielessä sillä ei kauheasti kokee hirveä tehdä. Näitä tuoreimpia nimiä siellä on tämä Bogdan Gijelevits ja toisaalta myöskin sitten Finland Gaspoa Maxim Judinov, joka on ollut hyvä. Ennen kaikkea hänellä on ollut hyvä laukaus, se tulee Venäjälle paha virhe omalla loella, mutta hyvin venäläishyökkää ja puolustaa siinä Denis Kokarev ja puolustaa Olli Palolaa. Ja Zubarevin kautta kiekko ajautuu sinne Denisoville. Denisov. Tseskan puolustaja lyö kiekon Suomen alueelle, sitten vuorostaan Karalaati. Karalalle tässä on paljon tuttuja miehiä. Karalahtihan palasi kaksi kautta Venäjällä Dynamo Minskissä. Sitten tulee näitä harhasyöttejä, joita Suomi pikkaisen viljeli liikaakin. Ja jälleen on Engren polvillaan.
ja todella lähellä on se, ettei kiekko kippua vahingossa Suomen maalin, ja valitettavasti siitä tulee myöskin turha suomalaisrangaistus koukkaamisesta. Se on kolmas suomalaisrangaistusottelun ensimmäisessä erässä. Se tulee vähän vaarattomasta tilanteesta, mutta tulee kuitenkin. Ja niinpä sitten sinne Jede Karalahtiin rangaistusaitioon. 38-vuotias Jykevä jokeripakki, 120. Paatelo tänään leijonapaidassa, kaksinkertainen MM-kisojen All-Stars puolustaja. 2 kautta Venäjällä, 2 kautta Saksassa, NHL:ssäkin Jere pelasi 104 ottelua ja teki niissä 25 tehopinnaa. Ja tällä kaudella on raatanut jokerin puolustuksessa sellaista 21, reilua 21 minuuttia per ottelu ja nakuttanut siinä sivussa tehot 2+12. Ja sitten Jaakola, purkukiekko. Ja näissä tilanteissa Jaakola, jos mietitään jälleen näitä olympiavalintoja, on mies paikalla, hän on erittäin luotettava puolustajasta, veto tulee! Tällä kertaa kuitenkin Engren näkee tilanteen hyvin. Maksime Judinov nappaa kiekon itselleen. Nyt ei parane antaa kyllä maalia tähän erään loppuun. 2 minuuttia peliaikaa erästä jäljellä. 1,5 minuuttia reilu rangaistusta. Nyt on sitten ykkösyrkijällä Kovalchuk. Laittaa pelin rullaamaan. Ja millä tavalla Suomen neljä siinä on. Hyvin tulee keskustaan sitten Radulov, joka puskee päälle ja voimalla sinne. Se näkee kiekko ajautuu jälleen sinne Medvedeville. Medvedev Judinov on tässä puolustajaparina. Tämä kertoo juuri siitä, että Ilja Kuulin on saanut ykkösyökkäys, tai ykkösylivoimassa menettää paikkansa siellä viivapelaajan paikalla. Tiivis on neljö edessä, Engren torjuu ja pitää kiekon hallussaan, että tämä kestettiin vielä. Pelikatko siitä tulee, joka tappauksessa siinä sai Venäjän ykkösnyrkki jonkun verran peliä pyörimään. Atte Engren, SM-liigan paras maalivahti viimeinen 2010 Suomen mestari TPS-paidassa. On pelannut tässä liigaa myöskin Lukossa TPS lisäksi ja päässyt kokeilemaan myös tietysti Pohjois-Amerikkaa, kun on AHL:ssä pelannut. Siinä tulee tämä tilanne. Hyvinkin pelataan siihen Kovalchukille, jolla on tunnetusti räiskyvä kova veto. Kovalchukilla hänelläkin on 2 maailmanmestaruutta, mutta hän varmasti himoaa sitä olympiavoittoa. Sitten reilu minuutti vielä rangaistuksella. Veto tulee. Engren on valmiina jälleen polvillaan torjuu Radulovin vedon. Sitten tulee viivalta vastaan Kovalchuk. Tämä kaksikko pitää kiekkoa niin paljon hallussaan, että Shibachev, hänellä on ainoastaan roolina päivystää sillä maalin edessä. Hän oli MM-kisoissa, että sentteri ei paljon pääse kiekkoon koskemaan. Judinovin veto tulee. 2 maalia Ruotsi ottelussa Judinov. Sitten tulee Medvedev. Palauttaa takaisin Shibacheville. Shibachev, sen jälkeen Radulov. Kovalchuk odottaa siinä vierellä, vielä 50 sekuntia on. Nyt on Vilja Letinova pakottanut ykkösylivoimansa pelaamaan. Medvedevin tulinen kuti, Judinov nappaa kiekon haltuunsa. Siinä joutuu nyt pitkään raatamaan Suomen alivoimanelikko. Viimeinen minuutti käynnistyy saman tien, 35 sekuntia rangaistusjäljellä. Nyt ei parane päästää vetämään Radulov ja leipoo sen verran kauas, että kiekko avautuu Kojoon Kovalchukille. Hän saa perässä Janne Pesosen, Suomi pääsee vaihtamaan alivoiman pelaajia. Hyvin tämäkin kestettiin Radulov. Radulov, joka aikanaan Pohjois-Amerikassa pelatessaan sai sitten oman seurajoukkueensa ja sen verran kovaa raivon valtaan, että kun lähti sieltä keskikauden pois Venäjälle, ja hän teki paluun vielä NHL, mutta sekin päättyi siihen surullisen kuuluisaan yön reissuun. Sitten tulee seuraava venäläistilanne ja kova paikka on, jossa pääsee sitten laukomaan Alexander Berjokin, mutta Atte Engreniltä tulee tärkeitä koppeja juuri tähän vaiheeseen ja numerot ovat edelleenkin 0-0. Nashvillehän kutsui tosiaan Radulovin vielä pudotuspeleihin takaisin, mutta Radulov kävi siinä sitten kaverin kanssa pudotuspeleissä yössä ja se taisi olla sen lorun loppu se. Ja siellä yöreissulla ei kuulemma juotu pepsiä, näin kertoo tarina. Tämä tulee siis, tämä on epävirallisen tietotoimiston Itartassin mukaan tämä tieto. Kokovaa ja vielä niin kuulinilleen. Niin kuulin, että Zubareva puolustukseen ja Suomen täysin lukuinen juuri nyt. Karalahti tulee myöskin kentälle. Hienoa on ollut Suomen alivoima. Se on ollut yksi iso asia tässä ottelun ensimmäisessä erässä. Ja ne on pystytty hoitamaan ja muutama kiperä paikakin viimeiset 5-6 minuuttia. Tosin Barulinin maalilla on ollut rauhallista kuin konsanaan punaisella torilla. Silloin kun siellä ei ole vappukulkuetta ollut. Niin kuulin, vielä pitkä avaus päätyy ja pitkäksi menee ja saman tien summerikin soi, joten erä on pelattu. Näin ottelun ensimmäinen erä päättyy numeroissa 0-0. Erään ainoat perkinnät, Suomen 3 rangaistusta, Salmela, Jaakola, Karalahti ja Venäjän 2 rangaistusta, Radulov ja Berezhokin 0-0 numeroista ottelun erä tuossa Politbyro-aitiossa. Ja kansa nautti suolakurkkuannoksistaan. Rajat ovat olleet ja menneitä toiseen erään, kun lähdetään, niin Suomi aloittaa Koskirannan hyökkäyskolmikolla ja Venäjä tällä Vadim Shibachevin johtavalla ykkös hyökkäyskolmikolla. Shibachev jättää takaa tulevalle Kovalchukille. Kovalchuk oikeastaan syöttö siihen maalin eteen. Saman tien Venäjä heti näköjään ottaa ohjat käsiinsä.
Medvedev kiekko ajautuu keskialueen puolelle. Pesonen, Koskiranta, Puustinen on Suomen hyökkäys kolmekkona numeriin. Saamela on puolustajista avaamassa peliä. Suomella siis 7 puolustajaa, Venäjällä 4 puolustajaa paria. Jälleen Radulova roiskaisee kiekon Suomen alueelle. Egren muutama tärkeä. Ottelun ensimmäisessä erässä 8 kaikkea siis kertyi. Mutta ihan sellaiset paraattipaikat Venäjällä todella puuttuivat. Radulova ja Kovatsuk pääsivät muutama kerran kokeilemaan, mutta siinä se kaikki oli sitten, se kokeilu jää siihen. Tiedä keiden Salmelaan ja sieltä takaisin Nummelinin kautta Salmelalle sovi vaihtaa saman tien, nyt päästään hyvin avaamaan keskialueen kautta, nopeasti pelataan siihen Jormakalle, Jormakka hakee hyvän vetopaikan ja loisto syöttö, ja onko siinä Olli pallolla, joka iskee uransa ensimmäisen maalin. Pekka Jormakka tulee sinne maalille, rynnii väkisin ja siellä on Olli pallolla, Tapparan ensikertalainen, joka täräyttää tyylikkäästi kiekon häkkiin ja Suomi siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Salmelan hyvästä avauksesta kaikki lähti liikkeelle. Pieni pomppukilko, katsokaa Jormakka. Jormakka ajaa väkisin sinne ja kääntää. Antaa loistavan syötön. Se ei edes kimpua mistään, vaan tarjoilee loistavan passin Olli Palavalle, joka tuuttaa siitä Suomen 1-0 johtoon. Vielä kerran saatte nauttia. Siinä Tappara kaksikko näytti nyt todella hienoa osaamista kyllä. Ja ennen kaikkea Olli Palola, joka jo ensimmäisessä erässä oli näkyvästi esillä. 25-vuotias Tappara pelaaja. Tällä kaudella SM-liigassa 15 täysosumaa tehnyt pelaaja aloittaa kansainvälisen uransa parhaalla mahdollisella tavalla. Iskee Venäjää vastaan Suomen 1-0 johtoon. Ja Pekka Jormakka siinä hienon esityön tekijänä. Jormakka, joka tällä kalaa palolla jälkeen heti Tappara kakkospistemies. No sitten alkaa taas tällaista pientä kevyttää, voisiko sanoa, huokailua kuulua katsomasta, kun suomalaiset tarjoavat poikittaa syötteen omalla alueella. Venäläiset pommittavat sieltä kaukaa, Engren torjuu tämän eteen. Ja sitten tulee Tereschenko kamppailemaan Venezhokin. Kolmantena lenkkinä tässä on 24 Popov, Karalahti. Karalahti ja määppää Suomen puolustuksessa ja sitten kiekkomaalin kulmalle. Hyvin Suomi puolustaa omaa aluetta, siinä koukitaan aika selvästi kiekko suomalaiselta pois, niin sieltä tulee sitten Artemi Panerin ja pääsee kiertämään aivan vapaasti. Hyvin pitää Engren kuitenkin nurkan kiinni ja torjuu tämän tilanteen. Reilut 2 minuuttia pelattu otteluun toista erää ja suomalaislaukaus lähtee jälleen aika kaukaa. Joka tapauksessa siinä hyvää painetta Suomi vie sinne Venäjän alueelle. Ja mikä parasta, tietysti täällä on Bolshoi saatu hetkeksi hiljenemään tämän avausvalin jälkeen. Sieltä tulee sitten venäläispuolustajat Andrei Zubarev. Tuo kiekko hyökkäys aloille pelaa sinne laitaan. Sieltä tulee Zubarev uudelleen. Egren torjuu jälleen vappukiekohallin edessä. Egreniltä muutamia hyviä tärkeitä torjuntaa. Sinne on tullut 2,5 minuuttia pelattu. Nyt Suomen peli vähän katosi siinä, kunnes päästään sitten seuraavaan vastahyökkäyksen kemppaan. Kudottaa siihen keskustaan. Puolustaja Jelasvaara tulee hyökkäykseen mukaan myöskin. Rajala, Kemppainen, Jadonskoi. Jadonskoi pyrkii pelaamaan rajalle maalin eteen. Jalasvaara pikkuisen jäykän oloinen, niin kuin näkyy, niin hän jää todella pahasti jälkeen siinä venäläishyökkäyksessä. Tämä oli jo ensimmäisessä erässä, ensimmäisessä ottelussa silmiinpistävä piiri, että Moskovan Dynamon Janne Jalasvaara, joka viime keväänä debytoi MM-kisoissa, niin on kyllä ainakin liikkeessä tällä hetkellä kyllä hurjasti jäljessä tätä oikein todellista kansainvälistä vauhtia. 3 minuuttia pelattu ja Suomi johtaa ottelua 1-0 Olli Palolan tekemällä maalilla, johon ratkaisevan passin tarjoili Pekka Jormakka. Jormakan Pekalle se oli maajoukkueen toinen syöttöpinnan yhteensä Jormakalla. Tällä hetkellä on 7 tehopinnan. Jormakka on tällä kaudella tehnyt 4 tehopistettä maajoukkueen peleissä. Paras mies on ollut Jori Lehterä, jolla on 6 tehopinnaa. Sitten Rjazenski, Polter Rjazenski vaikeuksissa suomalaishyökkäjien kanssa. Bogdan Kiselevic. Avaus kuitenkin suoraan suomalaisille jälleen. J.P. Hytönen tarjoilee sinne laittaa, sinne hyppäi Juuso Puustinen, niin Suomella kävi siinä Jere Sallinen, J.P. Hytönen huuttala. Sitten tulee jälleen tällainen solistisuoritus ja veto tulee ja hyvä veto tuleekin. Hyvin kuitenkin jälleen torjuu Tengren siinä tämän venäläisen pelaajan laukauksen. Ei mitään hätää ollut tässäkään tilanteessa ja 4 minuuttia tosiaan kohta pelattu ja Suomella 1-0 johto. Ja sen alle viikkoon sai aikanaan lähteä, kun sitä olympiavoittoa sitten lopulta ei tullut, vaikka hän pystyi maailmanmestaruuksien rakentamaan. Brohorkin on se pelaaja, joka on nostettu tähän toiseen erään nyt sitten Venäjällä myöskin kokoonpanon. Tämä kaveri ratkaisi Ruotsi ottelun, teki siinä sen Venäjän 3. maalin. Nikolai Brohorkin, 20-vuotias Tsetska-pelaaja. Tsetska tämän kauden paras pistemies ja nyt Viljele Dinovalla antaa hänelle jo huomattavasti aikaisemmin peliaikaa. Ruotsin ottelussa hänet nostettiin kokoonpanon vasta 3. erässä, jolloin hän tosiaan ratkaisi koko ottelun. Tätä ottelua kuitenkin Suomi johtaa, mutta nyt on Shibatsevin vuoro. Sitten tulee Maxim Djudinov hyökkäyksen. Nyt Suomi on joutunut kyllä maalin jälkeen pikkuisen vetäytymään. Medvedev tulinen tälle lähtee jälleen. Engren torjuu. Djudinova palauttaa kiekon takaisin.
Suomi ei nyt tarvitse oikein löytää sitä kokoonpanoa, joka pystyisi tasaviisikon pelin painavaana tämän maalin jälkeen. Ainakaan siitä tulee koukkuamista ja siitä tulee suomalaisrangaistus. Se on neljäs suomalaisrangaistus. Tämä oli vähän odotettavissa kyllä kieltämättä tässä, että jotain tällaista tässä pääsee tapahtumaan, koska sen verran väkevästi Venäjä painoi tämän maalin jälkeen. Radulov koukitaan siinä ja Radulov menettää siinä maailansakin ja Jarno Koskirjalta suomalaispelaajista siis rangaistusaitioon. Täksi kaudeksi Siipiri Novoso Virskiin siirtynyt Koskirjalta, joka viime kaudella parasi uransa parhaan kauden. SM-liigassa takoi muun muassa 22 maalia, mihin pystyi neljä muutakin pelaajaa viime kaudella. Juha-Pekka Haatehan viime kaudella voitti SM-liigan maalipörssin 28 täysosumalla. Sakari Salmeni, joka suomalaistolaista paras tällä hetkellä kohdalla pistepörssillä, teki viime kaudella 26 maalia ja Brian Wilson teki 24 maalia. Pepeede vakemaan jälleen kiekkoa, Keppainen saa isoa vastuuta siinä nyt Kärppä-pelaajaa, joka oli aika näkymätön, mutta siitä huolimatta Erkka luottaa tähän Kärppä-kaksikoon. Donskoi toisena hyökkäänä, siellä hyvin Venäjä tuokin hyökkäys alueelle. Kovalchuk, taiturimaiset harjoitus, mutta hätäinen veto Radulov. Ja nyt Radulov saa jälleen käsiinsä ja siitä tulee seuraava rangaistus aijaisentään. Nyt Suomi hakee itselleen ikävyyksiä ja tälläkin kertaa Radulovia siellä kohdellaan kaltoin ja 2 minuuttia tulee huitomisesta. Ja nyt ovat ne kuuluisat hyvät neuvot kalliit. Ne, joita se entinen äiti aikanaan kyseli, kun ensimmäistä kertaa joutui lähtemään illanvietosta poikaystävän matkaan, niin ne hyvät neuvot olisivat nyt kalliita. 5-3 tsekkiä vastaan toimii ja siellä veljet istuvat orrellaan ja odottavat joulua niin kuin kaikki muutkin. 1-0 Suomen johtoasema ja 5-3 J.T. Hytönen suomalaishyökkäistä, joka tsekkiä vastaan pelasi aivan loistavasti. Nyt on tietysti pikkasin erinäköiset miehet myöskin Venäjällä ylivoimaa pelaamassa ja silloin se tietää silloin sitä, että nyt katsotaan, että miten tämä Popov, Berezhokin, Tereschenko kolmikko siellä pelaa, niin nyt annetaan heille vastuuta, koska siinä juuri pelasi tämä ykkösporukka niin pitkään, niin kuulin. Ja niin kuulin tarjoilee sinne pakkikaverilleen. Ja nyt on pitkä matka on Suomella. Popov hyvin irtoaa siitä suomalaispuolustus, Jaakola ottamaan puolustajaparin, ja sitten tulee Medvedevin kuti. Onneksi menee ohi, niin Nikuli nappaa kiekon itselleen reilu minuutti vielä viidellä kolmea vastaan, niin kuulin. Hytönen on näissä tilanteissa kyllä aivan loistava, hän peittää hyvin syöttöliketin, kun tässäkin näkyy. Haistelee ne hyvin, ja nytkin Medvedev joutuu hakemaan kiekkoa viivalta. Medvedev tulee sinne vetopaikkaan, ja Tengrenin hanska heilahtaa tulisesti ja komeasti, ja siihen päättyy tämä Venäjän hyökkäys. Hyvin on Ategren, Leivä Praha maalivahtiin pelannut tässä ottelussa. Tiikko Koskinen palasi loisto-ottelu myöskin tsekkiä vastaan, vaikka Suomi hävisi sen ottelun. Koskisen torjuntaprosentti siinä ottelussa oli 94-74. Ja sitten Kovalchuk, Zhivachev, Radulov, Chudinov ja Medvedev, siinä armeenalaisviisikko. Medvedev pelaa aika paljon, niin kuin tässä näkyy, niin ylivoimaa, koko ylivoimaa, loistava aloitus, voitto, 50 sekuntia pitäisi vielä kestää, 5-3 vastaan Medvedev, nopeasti sinne jälleen Radulovilleen. Ja tässä kun kätisyydet käyvät, niin Kovalchuk hakeutuu varmasti siihen B-pisteen kaarelle ja Radulov sitten kenties tarjoilee Zhivachev tällä hetkellä maalilla. Ja sitten syöttö tulee Medvedev. Medvedev, Chudinov pommittaa jälleen ja Ekrein torjuu tämänkin tilanteen. Hyvin pelaa Suomi alivoimaa, suorastaan erinomaiset. Jaakola ottamaan jaksaa, Hytönen jaksaa. Suomi johtaa 1-0 ja Tengren tulisen tehtävän edessä, kun tutut miehet KHL-huiput siellä tarjoilevat laukauksia kohti Leivä Praha maalivahtia. Jälleen Hytönen ottaisi Vatsjeveviä aloituksen 0.5 minuuttia vielä 5-3 vastaan Medvedev. Ja sitten jälleen sinne Raduloville. Nyt siinä odottelee neljä keskellä jälleen Zhivachev, Kovalchuk, Radulov valti molemmilla puolella. Radulov tulee siihen keskelle jälleen ja siihen syöttöä yritetään. Sitten tulee seuraava veto ja koko ajan Engrein torjuu loistavasti. Pysyykö kiekko hyökkäysalueella? Pysyy. Chudinov pitää sen hyökkäysalueella. Reilu 10 sekuntia menee 5-3 vastaan. Chudinov laukoo ja sinne menee. Chudinov tekee jo 3. maalinsa tässä turnauksessa. Maxim Chudinov tasoittaa ottelun 1-1 ylivoimalla. Nyt se 5-3 tuottaa tulosta ja niinpä tämä Pietarin SK 23-vuotias puolustaja alkaakin nousta aika kovaa rooliin Venäjän viivapelaajana, koska tämä oli jo 3. maali hänelle tässä turnauksessa ja hän on kaikki maalinsa yhtä lukuun ottamatta tehnyt tässä turnauksessa. Hän on 4. maajoukkueen maali ja todella komea tälli ja Engren on yllätetty ja peli on 1-1. Siinä ei ollut mitään tehtävissä Engrenille, se tulee niin hyvästä maskista, sieltä vielä tarkka komea laukaus.
Ja peli on numeroissa 1-1 ja nyt se kuuluisa aitio, josta puuttuvat ne karvahatut, niin alkaa myöskin elämöidä vähän enemmän. Ja rangaistus, vielä toinen rangaistus suomalaisilta jatkuu. Se tuli sen verran niin sanotusti tiukkaa paikkaa siitä, että Suomi joutuu hetken aikaa vielä pelaamaan alivoimaa, mutta saa kyllä joukkueensa täysin lukuiseksi. Mutta se nyt tässä jo selväksi on tietysti tullut, että näitä rangaistuksia ei kuitenkaan näin paljon parane ottaa. Venäjä käytti ensikoaikansa hyvin hyväkseen ja vielä parikymmentä sekuntia on Mikko Mäenpään rangaistusta jäljellä. 6,5 minuuttia on tuottanut toista erää. 1-1. Vielä tärkeä viimeinen hetki ja sen jälkeen peli pitäisi ja toivottavasti peli tasoittuu. Kiekko sinne päätyy, sinne menee Viktor Tikhonov. Nyt saa tämäkin kenttä Tikhonov, Burmistrov. Ja kolmantena lenkkinä tässä sitten pyörii Artemi Panarin. Suomi täysin lukuinen juuri nyt. Ja Suomella siis nyt pitäisi saada peli toimimaan. Seuraava tilanne, vaarallinen paikka tulee. Siinä pääsee laukomaan Tikhonov. Ja sitten vuorostaan Mäenpää, joka tuli rangaistustaitiosta pois. Ja kiekko jälleen poppaa sinne Suomen alueelle. Eikä vieläkään päästä minnekään Tikhonov, vaihtaa puolta. Ja sieltä löytyy sitten seuraava syöttöpaikka ja Suomi on nyt hätää kärsimässä, kun siellä ympäri kenttää joudutaan vähän rullaamaan. Vieläkään ei tavallaan se peli ole paketissa, niin kuulin. Nikulinin perässä joutuu Tommi Holtala pelaamaan aika rajustikin. Eikä vieläkään onnistu, jokohan nyt päästäisiin pois omalta alueelta. Kyllä, rauhallinen roikku sinne tulee, mutta pysähtyy siihen punaviivalle, josta niin kuulin palauttaa sen välittömästi. Venelläkin on vaihto kesken, sieltä löytyy kuitenkin Burmistrov laidasta. Mäenpää ja nyt pääsee vihdoin ja viimein myöskin Suomi vaihtamaan. Siinä ajetaan Salmella vähän pystyy maalin edustalla. Pelikatko kuitenkin tulee ja numeroissa 1-1 jatketaan. Pesonen ja Puustinen laidoille. Karalahti. Karalahti Jaakolainen vuorostaa suomalaispuolustuksessa. Jaakolainen tulee hyvä avaus, sitten poikittaa syöttö on jälleen liian vaikea. Ja se päättyy lopulta sitten vihelykseen ja paitsioon. 21.04 Olli Palola, maajoukkueuran ensimmäinen maali. Syöttäjät Jormakka ja Ville Koho. Myös tämä pätee pöytäkirjassa loppuun saakka, niin myöskin Saipa ensikertalainen saa uransa ensimmäisenä leijona pisteen. Jegora Veerin, siinä oli Jegor Averin aloituksessa Averin ja sitten Ilja Kaplukov ja Denis Kokarevon hyökkäys kolmikkona tässä sekä Kaplukov että Averin voivat pelata ja pystyvät pelaamaan sentteripaikalla Bogdan Giselevic. Hiljaista on ollut Venäjän maalilla, kun Suomi ei nyt taas saa otetta millään pelistä. Jaakola peittää sieltä ja Engren varmasti tietysti vangitsee ja pysäyttää tämän tilanteen, mutta kovasti aloituksia nyt tulee Suomen alueelle. Venäjä soitti Maksim Zhudinovin ylivoimamaalilla. Ja suomalaismaalivahdit, ainakin tähän mennessä myös Engren antanut hienoja näyttöjä, eli maalille hän ei voinut pitää, mutta sinne on mahtunut jo puoleen 10 hyvää ja hienoa torjuntaa, mutta lisää näköjään on tulossa, kun Suomi häviää näitä aloituksia. Pukkukiekko keskustaan. Koho kamppailee siellä Jormakka. Ja toisessa laidassa viilettää siis tässä kentässä Olli Palola. Koko ajan Suomi joutuu nyt katkaisemaan peliä. Alexander Volkov, Omskin 33-vuotias pelaaja. Keväällä 2012, kun Venäjä voitti maailmanmestaruuden, silloin Volkov nakutti 12 tehopinnaa ja ketjukaveri Alexander Bereshovkin 9 tehopistettä. Olivat silloin todella sananmukaisesti parhaimmillaan. Suomen pitäisi nyt jostain kyllä löytää uutta lääkettä tähän omaan pelaamisensa, koska nyt tarvitaan kaksi kappaletta. Nyt tulee jatkuvasti vapaita paikkoja, niin kuin siinä Popo pääsee napauttamaan Bereshovkinin syötöstä Bereshovkin. Tuomio tässä puolustusasemissa jatkuvalla syötöllä Palola, joka on muutaman kerran näyttävästi ottanut vastuuta siellä. Tällä kertaa syöttökin onnistuu. Sieltä painaa sitten suomalaishyökkäistä Ville Koho sisään alueelle ja tulee maalin eteen. Saman tien hänet rysäytetään siellä myöskin kumoon. Ja pelikatko tulee tästäkin tilanteesta, mutta siinä nyt pitkästä aikaa pyörittiin jälleen itseluottamusta uhkuen kohti Venäjän maalia. Täältä Ville Koho puristaa tosiaan 13 kausi Saipassa menossa ja kyllähän siinä Jevgeni Birjukov vetää se aika tylysti poikittaisella Kohon kumoon. Koho jatkaa Saipassa ja Lappeenrannassa edelleenkin. S-Riikassa Koho on pelannut
parhaalla kaudella on tehot 9+19 ja nyt tämä kausi kun osoittaa jo tehoja 6+22 eli hän jakaa SM-liigan pistepörssin ykköspaikan, niin Koho on pelannut uransa parhaan kauden jo varmasti. Kaiken kaikkiaan SM-liigassa 64 maalia, 106 syöttöpistettä. Ja 31-vuotiaana ensimmäistä kertaa maajoukkueessa kertoo siitä, että se on vielä mahdollista sekin, että näitä myöhäisherännäisiä Suomessakin näköjään nähdään. Mutta harvinaistahan se on, se on selvä asia. Pelotus on myöskin Venäjällä tämän ensimmäisen erän jälkeen muuttunut. Kyllä nyt ihan selvästi Kovalchuk, Shivachev, Radulov saa enemmän peliaikaa. Tämä homma on pakko kääntää, kun Donskoi ottaa kiekon sieltä itselleen. Shivachev puolustaa häntä, Donskoi. Ja juuri tällaista ennakkoluulottomuutta siellä tarvitaan, jota Olli pallo on osoittanut. Enkun osoittaa myöskin Donskoi. Taitavat hyvät harjautukset. Nyt vain pitää löytää sitten se syöttöpaikka. Ja nyt se syöttöpaikka tulee ja vetokin lähtee, mutta laatua pitäisi laukauksiin saada enemmän. Päinpää Karalahti Suomen puolustuksessa. Pini Lendino valoitti päävalmentajauransa maailmanmestaruudella keväällä 2012. Viime vuosi oli sitten kova pettymys. Joukkue sananmukaisesti ryppi Yhdysvaltoja vastaan ja jäi lopulta kuudenneksi MM-kisoissa. Ytönen huuhtava Jere Sallinen, Mäenpää ja Karalahti puolustajaparina. Kovalchuk tulee perään. Karalahta pikkuisen huolimaton syöttö, johon venäläiset ovat jälleen rännissä vastaansa. Sitten tulee Chodinova maalin eteen. Sieltä hakee Medvedev kiekon uudelleen. Ja kyllä tämä porukka nyt tietysti, kun meritittiin huomioon otetaan, niin on sellainen, joka peli saa ajettua kyllä Suomen alueelle rajusti. Mäenpäätä siellä koukitaan. Mäenpää on ollut pikkuisen vaikeuksissa ja Mäenpää molempien rangaistuksien aikana tsekkiottelussa ja nyt sitten tässäkin ottelussa, vaikka siellä 5-3 olympinen rangaistus on poikinut Suomelle takaiskomaalin. Sitten hyvin Karalahti jatkaa sinne hyökkäysalueelle kiekon. Barulin on käytännössä ollut työttömänä tässä erässä. Mäenpää pudottaa siihen keskustaan Jere Sallinen. OPK:ssa tällä tavalla hyvä jälkeen nyt pelaaja menettää siinä kiekon ja viimeisen tulee Radulov. Ja Radulov ajaa, mutta ajaa itse liian pieneen kulmaan, niin kuin pitää loistavasti siinä itsensä pystyssä. Eikä lähde ennakoimaan tilannetta, Radulov ajautuu ohi tilanteesta. Burmistrov keskialoin yli, kyllä peli on kääntynyt ihan selvästi nyt Venäjällä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri, mutta tämä tilanne päättyy paitsioon. Tällä kerran Aleksander Radulov. 87. maaottelu Venäjän maajoukkue paidassa ja 2 maailmanmestaruutta, 2 Venäjän mestaruutta miehellä on ja nykyinen seura siis Moskovan Jetska. 21-4 Olli Palola, 1-0 syöttäjät Jormakka ja Koho ja sitten tulee seuraava tulitus jälleen. Ja 26-13 ylivoimalla Maksim Djudinov, Jevgeni Medvedev maali syöttäjä. Andrei Zubari, joka kuuluu tähän uudempaan kaartiin Venäjän puolustuksessa. Ja siinä tämä Artemi Panarin, josta on tullut jo aikaisemminkin puhuttua. Hän on hyvin lahjakas 22-vuotias Pietarinskoa hyökkääjä. Ennen kaikkea liikkeeltään tällainen maailmanluokan pelaaja. Ja kun siinä on seurakaveri Viktor Tihonon toisessa laidassa, niin siinä on mukava lähteä rakentamaan peliä. 9,5 minuuttia erää jäljellä. Ja Suomen maalin jälkeen tämä peli on kyllä kääntynyt ihan täydellisesti. Pesonen. Tällainen vaarallinen poikittain syöttö hyvin, kuitenkin Pesonen tulee uudestaan tilanteeseen, ottaa siinä haasteen vastaan, mutta tällä kertaa Burmistrov ei ole yllätettävissä, Pesonen tappailee loppuun saakka. Pesonen, joka hänkin kiekkoilee siis Venäjän pääsarjassa Kaasanin joukkueessa ikään 31 vuotta, ja sitten tulee vaarallinen syöttö, Zubarev puolustaa nyt hyvin, ei Puustinen laukoo paljon niin kuin tietysti pitääkin, nyt täytyy tulla kyllä rangaistus, näitä poikittaisia tulee siellä maalin edessä aika usein, ja nyt sellainen tulee, ja Suomi pääsee pelaamaan ylivoimapeliä. Siinä on muutaman kerran nyt paukkunut venäläispuolustajan mailla siihen malliin, että nyt se sitten tulee, ja väkivaltaisuus on rangaistuksen syynä. Josko Suomi nyt saisi sitten tämän oman pelinsä tämän ylivoiman kautta toimimaan, ainakin se on nyt mahdollista. Rangaistaiti on Andrei Zubarev. Kuvaan tämän miehen seuraa Venäjän pääsarjassa. Joukkue, joka kuuluu niihin venäläisseuroihin, jota vuodesta toiseen seurataan tarkalla silmällä. Karalahti ja ensimmäinen pommi lähtee ja sitten irtokiekko Palolo! Ja pistää Palolo toisen kerran kiekkoon häkkiin. Mäenpää nappaa kiekon itselleen. Eli nyt sitten Suomella on tämä ensimmäisen maalipärkä nyt kentällinen jäädä. Sitten tulee paha ajatusvirhe. Jormakka kamppaili loistavasti. Sitten Palolo painaa perään ja kamppaili siellä Rijasenskin kanssa. Hyvin tulee tilanteeseen. Sitten Koho jatkaa kiekon Jormakalle. Ja Jormakka jo pääsee hakemaan siitä tuttuun tapaan itselleen vetopaikkaa. Sitten uudestaan Jormakka ajautuu sinne maalin
menee pikemminkin sinne ja Karalahti pommittaa sieltä puolelta. Konstantin Parulin näkee tämän hyvin ja torjuu varmasti. Ja Murukiekko lähtee Venäjältä. Siinä oli pikkuisen liian helposti luettava tilanne. Egren. Varmasti Egren antaa sinne sitten kiekon jälleen suomalaisen puolustukseen. Ja Suomala on tässä vaihtoa vähitellen ollaan hakemassa, jotta saadaan sitten uuden miehet kehiin Karalahtiin. Näissä tilanteissa Jere kyllä homman hoitaa, mutta valitettavasti vielä hyökkäjä levättää paitsioon. 1-0-7 rangaistusta jäljellä. 1-1 numero. Jere Karalahti. Ja vaikka kuinka, miehet tietysti ovat itse sitä mieltä, että niitä näyttöjä ei parana ajatella, niin jokainenhan niitä omalta osaltaan ajattelee. Karalahti, se olisi ensimmäinen olympiaturnaus, mikäli hänet valitaan sinne. Koskiranta, Pesonen, Puustinen, kaikki hyökkäjät ovat nyt siellä kaivamassa kiekkoa niin Kuulinin ja Virjukovin kanssa. Hyvin tulee Nummeliin ja rauhallisesti takaisin sinne. Nyt pitäisi vain saada purettua tilanne niin, että siitä päästäisiin myöskin joku näköinen hyökkäyskuvio rakentamaan. Salmella viivalla, Salminen, hyvä syöttö ja rauhallinen syöttö. Siinä tulee kuitenkin jälleen vähän vaikeuksia. Koskirannalle Puustinen tulee auttamaan. Eikä vieläkään. Venäjä painaa kiekon hyvin kulmauksiin. Ja 35 sekuntia enää rangaistusta jäljellä ja Suomi ei ole saanut käytännössä kunnon loukkauksia aikaan ollenkaan, mutta nyt saadaan hyvä tilanne ja kova pommi tulee sieltä ja sitten siellä on pientä painikilpailua, jonka seurauksena jälleen sekki tuon päätuomarin käsi on pystyssä, niin Kuulin on siellä ja siellä on suomalaispelaaja myöskin ja näin ollen rangaistus on tulossa. Siellä on hiljaa, niin Kuulin. Ja kamppailee siellä sitten pitkään ja hartaasti ja sen hartauden jälkeen sen pillin lopulta sitten soi. Tuossa on Puustinen siellä suomalaispelaista, joka joutuu siinä kuittaamaan. Ja näin ollen Suomelle siitä rangaistus tulee. Vuoteen IFK pelaaja. Hieno SMT-kausi takana 19 täysosumaa, mutta nyt on Medvedevin vuoro vetää. 4-4 vastaa vielä puolisen minuuttia, sitten Venäjälle jälleen ylivoimaa tarjotaan ja sitten Kurvistrova. Venäjä on ollut todella hyvä, siitä ei ole kiistämistä siitä asiasta. Ja Ruotsia vastaan, jos Venäjä pelasi vielä passiivisesti, niin nyt on ollut toisen näköinen Venäjä kyllä kaukalossa, mutta siitä olematta numerot ovat edelleenkin 0-0. Anteeksi 1-1, eli tässä mitään sen kummempaa hätää ole, mutta kyllä Suomen pitää peliään paljon tässä parantaa, jos kyllä se meinaa selvitä. Ja 1,5 minuuttia Venäjälle jää ylivoima-aikaa jäljelle. Ja tuntuu tapaa sitten jälleen Viljalle Ninova komentaa sieltä tietysti oikeat miehet hänen mielestään jäälle. Ja siitä lähtee sitten homma toimimaan. Radulov, Kovalchuk ja Shibachev tulevat kentälle. Ja kun siellä vielä laitetaan kova tykki Jurinov, niin eiköhän siinä ole paketti valmiina. Medvedev. Ensimmäinen suomalaispurku onnistuu. Shibachev sitten takaisin sinne jälleen. Radulov on se pelaaja, joka kiekkoa ylös mielellään haluaa tuoda. Tällä kertaa kuitenkin hyvä suomalaiskarvaus siellä ylhäällä. Tomi Huuttala siellä on. Ja toisena hyökkäänä Suomalta siellä on Jonas Kemppainen, 50 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä, siellä on Jere Sallinen nyt kentällä. Ja sitten jälleen hyvä siirto keskialueelta päätyyn, Barulin pitkä, hyvä avaus sinne Kovalchukille. Kovalchuk odottaa maltillaan ja löytää sieltä Radulovin, joka löytyy sieltä laidasta. Radulov, Kovalchuk, nämä kaksi miestä tuntevat toisensa ja kiekko liikkuu. Judinov koputtaa kiekko kuitenkin keskialueen puolelle, 35 sekuntia rangaistusta jäljellä erää, 6 minuuttia jäljellä, numerot ovat 1-1. Olli Palolla Suomen maalintekijä, Maksim Judinov ylivoimalla Venäjän tasoitusmaalintekijä. Medvedev. Kyllähän tässä Venäjänkin pelissä, kun miettii Viikkovin aikoja, niin kyllä tässä suuri muutos on Vigeli Ninovin aikana. Sikäli tullut, että kyllä Venäjän peli on yllättävän paljon passivoitunut ja se pelaa paikkapaikkoon äärimmäisen passiivista peliä, minkä tällä kyllä Borshoi palkitsee kyllä rajulla pienys konsertilla. Kovalchuk on sitten sitä mieltä, että nyt passiivisuus sikseen ja täältä tullaan ja niinhän tulee ja pelaa sinne Radulopille. Tai Tyrimainen kiekon ylös tuoti, niin kun nehän tänne syöttö Suomi täysin lukuinen, että Judinova pääsee vielä kiekkoon. Ja Suomella on nyt tässä erässä ollut jo 3 rangaistusta. Ja niistä yhden aikana Venäjä pystyy siis tilanteen ratkaisemaan sitten suomalaiset katkoja loistaa avaus ja sieltä tulee Jormakka ja Konstantin Parulinin ilmiömäinen torjunta. Siinä karkaa Putti-Pekka keskeltä läpi, mutta Konstantin Parulinin räpylä heilahtaa numerot yhdessä, mutta siinä välähdys jälleen Jormakan hienosta tilannepainusta. Sitten saa
sitten nauttia vielä Pekka Jormakan läpiajoista. Valitettavasti vain se ei päättynyt maaliin, mutta hienosti on nyt Tappara hyökkää tässä viilettänyt ja Konstantin Parulinilta. Parulin tarjoaa oikein hanskaa siitä, lyöpä Pekka tuohon ja Pekkahan lyö siihen. Ja niin päin Jormakan kuudessa maajoukkueen maaliarika. Vielä nää päivä paloa. Jormakka tällä kaudella S-liigassa teho 12 plus 10 viime kalapelikaisessa. Pelasi uransa parhaan kauden 19 plus 16 tehopisteen. Ja tämä on ollut ehdottomasti Suomen paras kenttä. Ville Koho, vaikka vähän on sellainen näkymätön kaveri, tekee hyvää sinikästä työtä siinä sentterin paikalla. Ja laidolla taitavat Jormakka ja Palola täydentävät hyvin tämän kokonaisuuden. Niin siinä mielessä tämä on ollut ehdottomasti ehjin ja toimivin kokonaisuus Suomella tähän mennessä. 5 minuuttia peliaikaa toisesta erästä jäljellä. Pitkää kiekkoa siitä jostain syystä ei vihelletty. Ja jälleen siellä on ykköskenttä ja otetaan sen verran takaisin, että kyllä siellä on nyt tämä Tereschenkon johtama kentällinen Berezhovkin. Saa peräänsä Ville Kohon, joka kamppailee siinä hyvin. Sitten tulee vuorostaan Berezhovkin, veto lähtee kaukaa, kiekko keskustaa Palolalle. Ja Palola on uhkunut kyllä itseluottamusta, eli rauhallinen hyvä pelaaminen tässäkin tilanteessa puolustuksen kautta. Ja Suomi pääsee vähitellen vaihtamaan uusia pelaajia jälleen. Salmela. Nummelin vapaata tilaa Nummelinilla on. Petteri roikottaa sinne maalille ja Varulin katkaisee ja siitä aloitus Venäjän alueelle. Venäjä käy varmasti tästä kolmosmaalivälin paikasta mielenkiintoista kamppailua. Siinä on pohtimista myöskin Viljalle Niinovilla, jos puolustusta miettii, niin Venäjällähän on sitten NHL:ssä kuitenkin aika paljon hyviä sellaisia roolipuolustajia, niin kuin heitä löytyy myöskin KHL:stä, kun Ohtomaa kamppailee siellä ja menettää kiekon siniviivalle ja kiekko karkaa keskialueen puolelle. Venäjä ei kuitenkaan pääse sitä ainakaan vielä hyökkäämään, sitten Tihon vajaa sieltä mailaviidakon läpi ja pistää vielä siinä Ohtomaatakin nippuun. Lopulta kuitenkin Rajala auttaa ja Kemppainen jatkaa kiekkoa sinne Donskoille. Nimet Markov, Tuuttiin, Voinov, Gonchar ja Volchenkov ovat venäläispuolustajista sellaisia, jotka saattavat kysymykseen tulla, kun näitä lopullisia valintoja mietitään. Ehkä Gonchar on kysymysmerkki, hän on loistava ylivoimapelaaja edelleenkin, mutta mikä on Gonchari liike, hän on vähän samantyyppinen valintakysymys kuin Jere Kanalahti olisi Suomen joukkueessa. Tihon on jälleen vapaana, 3,5 minuuttia erää jäljellä. Sinnikkäästi ja sitkeästi Leijonaviirto kamppailee 1-1 numeroissa. Donskoi Ohtamaa. Sieltä löytyy sitten Rajala. Ja tämä tilanne hoituu rauhallisesti. Hytönen tulee kentälle. Tämä kenttä on selvästi kyllä ollut vaisumpi kuin ensimmäisessä erässä. En tiedä sitten Tomi Sallisen puuttuminen tästä keskeltä vaikuttaa kyllä näin paljon, mutta kyllä se kenttä silloin, kun siinä kaksi Sallista oli vahvistettuna, Huutala oli tosi hyvä, mutta nyt sitten Huutala saa kiekon itselleen. Onhan tässä näitä erikoistilanteita tietysti paljon ollut ja tasaviisikon joukkueelle tai porukkaille oli paljon päässyt pelaamaan, että sen verran annetaan nyt anteeksi siitä, että peli ei välttämättä ole lähtenyt neloskentällä toimimaan. 21-4, Olli Palola 1-0, syöttäjät Jormakka ja Koho 26-13, Maksim Djurinov 1-1. Ylivoima maali, jonka syöttiin Jevgeni Medvedev. Koskiranta. Sitten joutuu kaksin käsin siellä venäläispuolustaja roikkumaan suomalaishyökkääjässä kiinni. Ja näin siitä Venäjä saa sitten tavallaan ilmaiseksi kiekon Suomen alueelle Mäenpää. Ja vähän sellaista sekavaa se peli oli siinä vaiheessa, tulee Pesonen viedään nyt tylysti laitaan. Ja sitten jälleen kurvaillaan, siellä on Teemu Hartikainen, katsotaan nyt sitten. Teemu Hartikainen on 13 hyökkäjänä täällä ja Hartikainen on nostettu tähän kyllä. Siinä on ensimmäinen selkeä muutos, mikä on tehty Suomen joukkueessa. Eli Hartikainen on ottanut tässä ykköskentässä Juuso Puustisen paikan. Kukamies tulee sitten peliin mukaan tuomaan sitä toivottavasti energiaa ja rytinää ja ennen kaikkea suoraviivaisuutta. Nyt tulee huono syöttö jälleen ja siitä pääsee sitten iskemään Vadim Shibachev. Shibachevin syöttö ja koko ajan tässä tarjolla nyt Djurinoville paikka. Medvedev vetää toiselta puolta, poppukiekko tulee jälleen ja 18 minuuttia täyttyy Djurinov maalin eteen. Siellä on pyrkimässä sitten Shibachev kiekkoon ja taas on rynnäkkö maalin Radulov maalin eteen. Kovatsu pohjaa, Shibachev maalin kulmalla ja jälleen maali todella lähellä Pesonen. Kyllä tämän ykköskenttäpelissä on todella paljon korjaamisen varaa ja jos tämä Hartikaisen nosto siihen tuo sitten lisää energiaa, niin hyvä näin. Djurinov. Kiekko Salmelalle, Salmelalle saa peräänsä siinä sitten venäläishyökkääjänä. Ja tällä tavalla Venäjäkin, joka on hyvin säästeliästi näitä kahta muuta kenttää käyttänyt, antaa vähäksi aikaa sitten näille niin sanotulle tähdillekin lepohetkeä.
Palola pääsee kuin pääseekin kiekkoon ja rohkeasti pyrkii ohittamaan siinä venäläisen hyökkäjä ja Aberinin hyvä vareensa. Jormakka, mutta ei pääse tarkkaan vielä vetämään. Jormakka kappale kuitenkin hyviä. Jormakka vedetään aika pystyy siellä maalin edessä. Radulov tulee kuitenkin keskialueen yli ja sukeltaa sieltä ja vetää myöskin ja vetää päätyy verkkoon. Aika kovaa komentoa siellä Venäjän maalin edessäkin on ja mailaa käytetään surutta. Tällä kertaa Radulov ei pysty kuitenkaan hyökkäyspäässä ratkaisua tekemään 1-1. Ja on jälleen Ville Poho, Olli Palola, Pekka Jurmakka, kolmikko. Ilahduttavaa nähdä kyllä, kuinka nämä kaksi ensikertalaiset ovat istuneet tähän kansainväliseen vauhtiin. Tässä tämä venäläisten viimeinen tilanne, jossa Radulov syöttää Kovatsukille ja Sibatsen on vielä maalin kulmalla jatkamassa. Tereschenko aloitukseen Venäjän puolelta. Suomi on melko paljon näitä aloituksia hävinnyt. Tämä hyökkäyspään aloitukset varsinkin pitäisi hoitaa kovalla prosentilla kotiin. Ja sitten alkaa taas pikkuinen pyöritys ja mylläkkä. Sitten Oltavaa käyttää siinä käsiään. Kanalahti toisena puolustajana. Jälleen veto tulee. Enkinen on täysin siellä pimenossa enää yhtään. Tilannetta viimeinen minuutti käynnistuotelun toisesta erästä. Niin kuin katkaisee hyvin pelaa Popoville. Kemppainen pahasti myöhässä. Ja tämä kenttä pyörittää nyt rajuusti. Pikkuisen menee ohi. Popov nappaa kiekon Oltavaan perään. Berezovkin antaa Geo kuitenkin mennä viivalle. Sieltä se jatkaa nopeasti Virjukov takaisin maalin kolmalle. 30 sekuntia ja kone pyörii. Tällä kertaa se punakone, vaan punavalkoinen kone, valkopunainen kone, joka siellä pyörii Suomen alueella. Ja kansa innostuu myöskin Shotsissa kannustamaan Popov. Ottamaan jatkuvasti sellaisessa niin sanotussa pohjoisen käsivarsiotteessa siellä, josta olisi aikanaan Haukikuntaan piiriin kunnallisissa tullut jo varoitus. Jos paini kilpailussa oltaisiin, sitten niin kuoli menettää kiekon onneksi siinä viivalla. Ja Suomi pelastuu, kyllähän tämä on ollut ahdistava tämä toinen erä. Venäjä on painanut päälle rajusti, mutta numerot ovat 1-1, se on ilahduttava asia se. Ja vielä yhteen tilanteeseen, sen mahdollisuus ja laukaus lähtee kaukaa. Kaksi erää pelattu ja Tengren Suomen maalilla on ollut todella työllistetty. 21-04. Iloa toi Olli Palola, Pekka Jormakka, Ville Koho tekivät erinomaisen esityön. Ja sitten 26-13 Maksim Judinov yhteen ylivoimalla. Syöttäjä Jevgeni Medvedev ja numerosta 1-1. Lähdetään erätauolla ja Reunion on löydettävä uusia lääkkeitä kyllä erätauolla, koska muuten tässä kylmä koittaa Venäjän kyydissä. Ei ole tässä ottelussa ollut kovinkaan hyvä ja niinpä se tietää sitä, että Hartikainen ainakin aloittaa tässä kentässä siihen, mihin jäätiin ja Koskiranta tuo kiekon hyökkäysalueelle ja Marulin puuttuu peliin ensimmäistä kertaa. Numeriin potkaisee kiekko takaisin sinne Koskirannalle. Sitten uudestaan Koskiranta pääsee kiekkoon. Sitten painaa Janne Pesonen sinne. Pesonen on kyllä työtelijäs laituri, mutta ei ole hänkään päässyt valitikon paikoille tässä Medvedev. Medvedev, Judinov on selkeästi tässä joukkueessa Venäjän ykköspuolustajapari. Ja näin muun muassa Ilja Nikulin joukkuekapteeni on saanut tämän ykköspuolustajapaikan kyllä luovuttaa Shibachev. Ja taiturimaisesti ja menee Karalainen ohi. Ja käsi on pystyssä heti välittömästi. Siinä oli juuri tämmöistä pelaamista, johon tulijoon juuri puututtiin, että sellaista puolipehmeää näpertelyä, johon nyt syyllistyy sitten Karalahti. Ja välittömästi heti suomalaisrangaistus tähän erään alkuun. Toista kertaa Karalahtiin rangaistusaitioon ja nyt tällaisia tilanteita ei tietysti parane tulla, että kaveri tulee sieltä, siellä palaa vihreä valo joka puolella ja sieltä välistä hän kuikkaa sitten Karalahden ohi ja Jere joutuu ottamaan rangaistuksen toista kertaa tässä ottelussa Karalahtiin rangaistusaitioon. Ja 7-2 Suomen joukkueelle, joka kertoo juuri vähän tästä. Kyllä se kertoo siitä asennepelistäkin tietysti, että ihan täysillä ei olla mukana ja siellä joutuu jo Mäenpää pistämään sitten poikittaista ja Mäenpää sai ilmeisesti kasvoilta iskuja, antoi siitä kuitin. Toista 5-3 ei kestä kyllä, jos kestää yleensä tämän ylivoiman, kun menee lähtee jälleen pyörittämään. Niin kuulin, että Zubarina kuulosti apparina Popov, Tereschenko, Berezovkin hyökkäys kolmikkona jäällä ja maalin eteen tulee ensimmäinen syöttö. Hyvin toimii Green, hyvin toimii puolustus ja se pystytään katkaisemaan tämä tilanne. Siinä sai Mäenpää iskun ja kun hän kuittasi sen, niin lähellä oli, ettei tullut tosiaan siitä rangaistusta heti perään. Kauaa ei siellä nokka tuhise myöskään Venäjän aitiossa, kun ykkösviisikko laitetaan kentälle. Vigelinov tietää, että jos sen joku nyt tämän pelin ratkaisee, niin tämä porukkahan se tässä tietysti on. Suomi kuitenkin tätä yhtä 5-3 lukuun ottamatta on pelannut väkevää, hyvää alivoimaa. Medvedev
Juninov jatkaa puolustuksessa, mutta hyökkäys kolmikko vaihtuu. Ranulov on kiekon ylöstyönä tässä ylivoimassa, nyt syöttö jää taakse. Kovatsuk ei pääse tulemaan, sitten antaa kyllä luokattoman syötön sinne keskustaan. Ja Suomi pääsee hyvin katkaisemaan. Kyllä tässä aina välillä on näkyvissä tietysti tämä tietynlainen huolimattomuus ja vähän sellainen haluttomuuskin pelata, mutta tietysti silloin kun parhaimmillaan nämä kaverit ovat, niin he ovat aika pitelemättömiä. Nyt he ovat sitten Suomen kannalta sillä tavalla parhaimmillaan, että ei paljon voisi vähempää kiinnostaa. Huono purku kuitenkin suomalaisilta ja nimenä rulottuu kiekon hyökkäysalueelle. 55 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Kovalchuk, Radulov, hän siipatsi. Minä ainoa tehtävä tässä kentässä on seisoa maalin edessä. Suomi kamppailee loistavasti. Eli siinä mielessä tietysti Pietarin SKAn keskushyökkäjälle on annettu selkeä rooli. Me pidämme kiekkoa, tämä on ollut siis Venäjän Paavelissa, me pidämme kiekkoa, sinä seisot maalilla, niin kuin tässäkin näkyy, Radulov, Kovalchuk, 35 sekuntia vielä jäljellä, ja sitten jälleen odotellaan sitä, että koska Tsudinovin tykki sieltä laulaa, Shibachieva maalin edessä, Radulov, hyvin veittää Suomen puolustuksen Anssi Salamella syöttölinjat tällä hetkellä, sitten tulee vetopaikka, syöttö tulee, loistava Ekrenin torjunta, sinne pääsee Kovalchuk, vielä Shibachievaan, Shibachievin hyvästä syötöstä ja Ekreniltä hieno torjunta. Vielä pitää kestää 10 sekuntia, Venäjä vyöryy tällä hetkellä päälle ja sieltä tulee Radulov, hakee vetopaikkaa ja sen Ekren senkin pelastaa ja Suomi purkaa, Salvela purkaa ja Suomi kestää tämänkin alivoiman ja kestää ennen kaikkea Ante Ekrenin tässä viimeisessä vaiheessa loistavaa torjumaan, niin kuulin. 3 minuuttia on tuottelun kolmatta erää. Ja nopeasti sitten hyökkäykseen jälleen, ja tulee Averin veto, jonka Ekren torjuu. Palola on tullut kentälle, Jurmakka on tullut kentälle, Koho on tullut kentälle. Ja nyt tämä kolmikko saisi sitten näyttää taas, että homma toimii. Palola tulee väkisin laidasta, ja sieltä tulee kyllä venäläisrangaistus. Loistavasti Palola haastaa siinä jälleen hyökkäys päässään, ja ennen kaikkea punaviivalla venäläispelainen. Tämä joutuu koukkaamaan Nurin Palolan, ja siitä tulee sitten venäläispelaajalle polvitaklauksesta 2 minuuttia. Ja onneksi Palolaa siinä, tai toivottavasti Palolaa ei siinä pahemmin sattunut, koska sen verran jäi sentään, kun Virjukon tulee törkeästi sieltä polvi edellä suoraan Palolan päälle. Tässä tulee tämä Shibachievin syöttö ja sieltä Engreina loistava torjunta Kovalchukin vetoon. Ja nyt sitten Suomen ylivoima, nyt pojat, nyt rankaistaan, kun se tilaisuus tarjoutuu. Siellä on nyt jälleen viivalla sitten Mäenpää ja Karalahti molemmat hyviä vetäjiä. Barulinen on joutunut tässä ottelussa torjuntaan juuri ollenkaan. Palola, Koho, Jorvakka. Hyvin tulee Karalahdelle, jolla on kova kuti. Karalahti syöttää vielä maalin eteen Koholle. Palola kamppailee loistavasti Burmistrovin kanssa. Koho menettää kuitenkin kiekon. 20 sekuntia rangaistusta kulunut. Siinä olisi voinut Karalahti jo kyllä itsekin pommittaa, kun tiedetään millainen veto miehellä on. Niin tämä juuri mihin studiossakin puututtiin, niin tämä on vähän sama ilmiö kuin jääkiekossa, kun heitetään kiekkoa jonnekin, niin tämä toimittaminen on myöskin se toinen asia. Nyt Suomi toimittaa kiekon hyökkäysalueelle. Koskiranta jättää takamiehen paikalle. Baroli torjuu ja siellä maalilla on kova tilanne, joka päättyy kuitenkin Barolinin torjuntaan, mutta hyvin kiekko nyt sitten pistettiin sinne maalin edustalle ja siellä on sitten täysin härdelli jo päällä välittömästi. 1-1 numeroissa mennään. Tämä yleisö, joka täällä Bolshoi-areenalla on, ei varmasti sulata sitä, jos Venäjä tässä ottelussa häviää, kun muistetaan nyt koko ajan se, että Venäjällä on tässä joukkueessa joka tapauksessa sellainen vähintään puoli tusinaa nimeä, jotka tulevat esiintymään Olympiakaukalossa. Ja Suomi taas vastaavasti on ihan selkeästi tällaisella kakkospiehityksellä, otetaan nyt millä mittarilla tahansa, eli kakkospiehityksellä, niin heidät, jotka on valittu jo, niin saavat tietysti lepoaikaa ja loput ovat siellä NHL:ssä, niin siinä se yksinkertainen yhtälö on. Reilu minuutti vielä ylivoimaa jäljellä, ja Suomi vaihtaa toisen ylivoimakoostumuksen jälleen kokonaisuudessaan. Numeriin Salmela puolustaja pariksi, Pesonen, Koskiranta ja Hartikainen siellä kolmantena leikkinä, ja siitä Hartikainen tulee ja pelaa hienosti jälleen. Pikkuisen hätäinen oli veto, hyvin kuitenkin pystyy pitämään Suomen puolustuskiekon hyökkäysalueella, ja siitä Koskiranta kiekko pelataankin. 50 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä ja Koskiranta takaa sinne Nummelinin kautta sitten toiselle puolelle, sieltä löytyy Salmela, veto lähtee maalin eteen. Nummeliin tulee hyvin haistelevaa tilannetta, mutta ei pysty loppuun saakka ratkaisua viemään. Ja Salmela jälleen kiekkoa hakemaan, 35 sekuntia rangaistusta jäljellä ja se Salmela ollut aika mukavasti tässä ottelussa kieltämättä esillä. Nyt on ollut sellaista itsevarmuutta uhkuvaa Salmelaa koko ottelun ajan. Pesonen kamppailee siellä kulmauksessa Koskirannan kanssa. Kiekko tulee Nummelinille, jonka tämän Nummelin osaa hienosti. Rauhoitti siinäkin peliä ja Pesosen kautta kiekkoa ja peliä lähdetään pyörittämään jälleen. Pesonen nyt vaan pitäisi saada se röyhkeys sinne ja ennen kaikkea siinä viimeistelyä. Nyt on hyvä maski maalin edessä. 10 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Siinä on Hartikainen
tuumailee ja katselee Pesonen. Nyt lähtee sellainen laukaus, joka on pikkuisin hätäinen. Joka tapauksessa vielä kiekko palautetaan sinne maalin taakse, jossa on ensimmäinen Rjatsenski. Menee täysin lukuinen. Ja kun kiekko tulee vielä siihen venäläispelaajalle, niin homma hoituu. 5,5 minuuttia pelaa tuottelu kolmatta erää ja sitten tulee jo Denis Kokarev hyökkäys päähän. Aika aseellista tuo Suomen ylivoima oli tällä jälkimmäisellä porukalla. Ykkösylivoima siinä, joka pelasi ensimmäisen ylivoiman painan, sai sentään muutaman tiukan tilanteen aikaa. Donskoi painaa sinne Kovaltsukin perään. Venäjä todella paljon nyt peluuttaa tätä ykköskenttä lisää. Se haluaa tehdä tässä johtomaalin. Ja vastaavasti sitten tietysti Suomi on sinnikkäästi puolustanut. Toivottavasti tämän rangaistuksen jälkeen päästään peliin paremmin mukaan, ettei pelkästään jouduta puolustamaan ja rikkomaan. Denisov, Donskoi haistelee siellä kulmauksessa. Kiekko ajautuu kuitenkin nopeasti Shibachieville, tämä jatkaa Kovaltsukille. Kovaltsukia puolustaa siellä Jalasvaara, takaa tulee Radulov. Jalasvaara ajaa Kovaltsukin sinne keskialueen puolelle ja niinpä Suomi selvittää tämän tilanteen. Rajala, Kemppainen ja Donskoi siellä kolmikkona ja sitten Hytösen hyökkäys kolmikko ensimmäistä kertaa jäällä ja seurataan vain, onko siellä mitään muutoksia tehty. Jere Sallinen ja Tommi Huhtala laidoilla, niin silloin se pysyisi normaalissa koostumuksessa Radulov. Ja kun nämä miehet pelaavat yli 21 minuuttia KHL, niin se myöskin kertoo siitä, että kansainvälisissä peleissäkin he pelaavat pitkiä vaihtoja ja paljon. Kovaltsuk pitää kiekon hallussaan. Radulov itse maalin eteen ottamaan rajua kaksi kamppailua. Sieltä nyt vuorostaa sitten Burmistrovin kanssa. Burmistrov tulee maalin eteen ottamaan. Tällä kertaa pelaa hyvin Burmistrovin tilanteesta pois. 6,5 minuuttia pelattu maalin takana Radulov, joka on pelannut pitkää vaihtoa. Sitten tulee Huhtala. Venäläispelaaja suorastaan rynnistää hänen päälleen. Sitten Jere Sallinen ja Sallisen hyvän tien kiemurat sieltä. Ja sitten Sallinen loistavaa haastavista Jere Salliselta. Hieno pelaaminen. Ja siinä joutuu nyt sitten todella pitkää vaihtoa pelannut venäläispelaaja. Eli Jevgeni Medvedev koukkimaan Sallisen nurin. Siinä oli nyt toinen esimerkki siitä, miten tämä homma pitäisi hoitaa. Olli Palola teki sen aikaisemmin. Nyt sen tekee Jere Sallinen. Yksi yhtä vastaan tilanteessa kylmästi haasto. Ja tästä tilanteesta siis Suomen ylivoima peli lähtee hetken kuluttua käyntiin. Suomen ylivoima peli Jevgeni Medvedev rangaistusaitiossa. Eli melkein perään heti saadaan toinen ylivoima mahdollisuus. Ja nyt valmennusjohto luottaa tähän meidän porukkaamme, joka on aika hyvin peliä pyörittänyt. Karalahti Mäenpää puolustajina. Ja sitten pomppukiekko venäläistä vähän kautta ja aloitus pysyy Venäjän alueella. Ja se tarkoittaa sitä, että Palola, Koho, Jurmakka on hyökkäys kolmikkona. Olli Palola avausmaali. Maajoukkue uralla syntyi jäässä 21-04. Syöttäjät Jurmakka ja Koho. Ja nyt tämä sama kolmikko on värkkäämässä ylivoimaa ja toivottavasti värkkäämässä kiekkoa häkkiin. Koho aloituksessa hyvin tilanteen hoitaa Jurmakka, jonka jalka on liikkunut selvästi paremmin kuin tsekki ottelussa. Karalahti kääntää sinne Mäenpäälle. Mäenpää ja Mäenpää syötö tulee sinne sitten Palolalle. Palola on itseluottamusta uhkuen pelannut kyllä hyvin ja sitten Jurmakka jälleen. Koho liukuu sinne maalin edustalla ja sitten tulee Palola kylmästi sieltä esiin ja ohi menee pikkaisen Palolan. Hyvä ratkaisu yritys Karalahti. Kyllä tällä porukalla peli pyörii. Nyt tulee vaikea syöttö Jerelle ja Jere ei saa pidettyä kiekkoa alussa, vaan Poppov nappaa sen itselleen. Ja tässä roolissa, missä nyt Poppov on siellä yhdessä Tereschenkon kanssa, niin tässä roolissa todennäköisesti kaverit nähdään myöskin Olympiakaukalossa. Reilu minuutti vielä rangaistusta jäljellä. Sieltä takamiehen paikalta Jurmakka nousee hyvin hyökkäykseen ja tuo tulisesti kiekon sinne hyökkäysalueelle. Poikittaa syötä Mäenpäälle on vaikea. Mäenpää pitää kiekon hyökkäysalueella. Viktor Mihonovu pääsee väliin ja Venäjä selviää tästäkin tilanteesta. Ja Suomi hakee vähitellen toista ylivoimakoostumusta, kun Mäenpääkin sinne vaihtoon lähtee. Salvela Nummeliin tulee puolustukseen ja sitten Pesonen, Koskiranta ja Hartikainen, jossa normaalit merkit pitävät paikassa, tulee hyökkäys kolmikoksi jäälle. Koskiranta. Hyvä tuo kiekon ylös tuonti ja sitten seuraava vaihe maalin eteen. Varuulin ei näe yhtäminen. Pohkukiekko tulee Nummeliin ja sitten maali pois paikoiltaan ja alus jää edelleenkin Venäjän alueelle. Jännittävä tilanne, 1-1 numeroissa mennään. Venäjä kaipaa kipeästi tietysti tästäkin ottelusta voittoa. Ruotsin ottelu se voitti 3-2, Suomikin kaivaa tietysti yhtä kipeästi tästä ottelusta pisteitä. Ja jos Suomi tässä ottelussa voittoon pystyy, niin se on kyllä ilman muuta kovan luokan suoritus. Ja muistetaan nyt taas tämä kuitenkin edelleen jääkiekokin on materiaalipeli. Venäjä on lyönyt tähän parhaat voimat, ketä löytyy. Hartikainen hyvin, hän sulkee oma miehensä pois. Nummelin pääsee ensimmäistä kertaa vasta nyt käyttämään vetoaan. Sekin pystyy kuitenkin venäläispooriin. Sitten Hartikainen, joka on tullut ilman muuta uutta ryminää tähän kenttään. Huono syöttö, todella huono syöttö sieltä. Pesoselta ja kahdella kahta vastaan. Averin, Kokarev, venäläisyökkäistä siellä jäällä. Ohi menee laukaus.
Kokarev nappaa sen itselleen. Ja pistää sitten oman puolustuksen kautta ja nyt sekunnit kuluvat ja Venäjä selvittää tämänkin alivoiman. Venäjällä on ollut yhdessä 5 kahden minuutin rangaistusta, Suomella niitä on ollut 7. Venäjä on tehnyt 1 ylivoimamaali, se oli se tasoitusmaali. Suomi ei ole pystynyt ylivoimalla maalia tekemään. 9 minuuttia pelattu ottelu kolmatta erää, Donskoi! Ja samanlaista itseluottamusta vain näiltä nuorilta kavereilta, kun tässä nyt on Palolaa osoittanut Jere Sallisen kanssa, niin ihan samalla tavalla vain itseluottamusta uhkuen Rajala, joka pelaa hänkin HV:ssä. Hän kokeili näitä Pohjois-Amerikan farmisarjoja ja siellä ei oikein tulosta syntynyt ja niinpä sitten tulee Shibatsev keskeltä. Shibatsevin veto menee ohi maalin. Raivain Ilveksissä pelataan SM-liigassa 116 ottelua, teki niissä 56 opintaa. Sitten on Kovatsokin paikka. Kovatsokin on tarjottu monta kertaa nyt avoimia maalintekoja vaihtoehtoja, mutta nytkään se ei onnistu. Donskoi myöskin siinä hyökkäyksessä mukana Jere Sallinen. Jälleen menetään suolaispelaaja vähän jälkitavalla tässä Norin. Ja Kovatsok tässä tämä Venäjän pelin yksi ongelmista tulee olemaan jalasvaara. Sen nimittäin, että kun Radulov ja Kovatsok alkavat pitää liikaa kiekosta, niin siitä ei hyvää seuraa. Paitsi silloin tietysti, jos se kiekko menee maaliin Radulov, mutta onhan tämä selvästi nyt sellainen tilanne, että nämä kaksi kaveria puskevat joka puolelle kahdestaan. Salmela Venäjän pelaajista kaikista näkee kyllä sen, että käsky on tullut, tämä ottelu on voitettava. Houtala tulee sieltä kuitenkin ja Houtala vetää sinne maalia kohti, pikkaisin huolimaton tilanne siitä tulee ja Venäjä pääsee jälleen iskemään vastaan. Suomella kuitenkin yksi pelaaja siellä pelin alla ja niinpä siinä nyt on aika epätoivoista pikkailua. Radulov jäi kyttämään sinne hyökkäys siliviivalle. Apuun tulee Burmistrov, sitten Salmela. Siitä tulee jälleen kova tilanne ja jälleen Panarinin veto, joka Matti Engren torjuu. Kyllä Venäjä hakee vimmatusti myöskin näitä. Ja Radulov ja Kovatsuk pelaavat aivan hirmuisia vaihtoja, mutta Suomi kestää. 1-1 numeroissa mennään. Siinä Artemi Panarin. Olli Palolaa Suomen maalintekijänä, Maxim Tsudinova Venäjä tasoitusmaalintekijä. Tässä tulee näitä Kovatsukin paikkoja, tässä ei kiekko pysy mukana. Nyt sitten se on suomalaisten mukana hetken aikaa, kunnes sitten jälleen tilanne laukeaa. Tihonova, Burmistrov ja Panarin puskevat siellä Venäjän puolelta ja Suomi on ilman muuta kuitenkin, jos nyt jotain haluaa hakea tässä, niin kyllä tämä kolmas erä on ollut aavistuksen verran parempaa. Ja nyt vain pitää tätä kuumaa hyökkäyskolmikkoa, joka nytkin kentällä on, niin pistää vain kentälle haastamaan venäläisporukkaa. Olli Palola hyvä esimerkki siitä, että 25-vuotiaana mies on noussut parasvaloihin. Palola, joka on pelannut todella Ilveksessä, hän on ilmesääntöinen pelaaja. Sitten Rauma Lukossa taittui 5 kautta ja viime kausikin vielä tosiaan osakautta meni Mestiksessä Lempäälässä. Se kertoo siitä, että vielä viime kaudellakaan ei Palola saanut itselleen lunastettua paikkaa, mutta tämä kausi on sitten osoittanut, että nyt kulkee. Ja niin kulki myöskin maajoukkueessa ensimmäisessä pelissä maali. Sitten tulee Burmistrov. Tätä tämä Venäjän peli on ollut viime aikoina, mutta tuleeko sieltä sitten maaleja myöskin, koska taitoluuttahan siellä riittää, mutta armotonta sooloilua. Siellä on Burmistrovin hyvä kamppailupelaaminen ja kiekko Venäjän joukkueelle. Sitten Panarin. Nyt on Kanalahti sitten vuorostaa siellä niin sanotusti torjuntatöissä. Ja nyt joutuu vähän Kanalahtikin käsiä siinä käyttämään. Sitten Mäenpää vuorostaa, tämä ketju on Palola. Koho ja Jormakka joutuu nyt sitten puolustustehtäviin. Nyt oli Karalalta hyvä taklaus, siellä pääsee sitten Tsekko tulemaan, menemään se vaihtavan lennosta. Panarin tilannut pitkää vaihtoa ja Suomen puolustuksessa on nyt raskasta jalkaa kyllä liikkeelle. Ja Senski on viivalla, puolustaja pystyy tämän kiekkoa hyökkäisellä, vaan se ajautuu sitten omalle alueelle saakka. Sieltä vuorostaan Terence Tsekko iskee seuraavana, vielä koko ajan vaihto keskelle. Taas menee Soulu Luksi Popovilta, kiekko viedään pois. Ja niinpä Suomi nopeasti siellä on saavalla vapaana. Nummeliin, aika vaikea syötö tulee, kun tuleekin omille pelaajille ja sieltä isketään sitten kohti Barulin ja Barulin torjuu. Seuraava veto tulee välittömästi Barulin. Katseleeko kiekko lipui rännin kautta ohi Nummeliinin. Nummeliinin on ollut pikkuisen jalkavaivaa ja näkyisikö se jollakin tavalla numpan pelissä siinä. Nyt sitten sitä on vaikea mennä sanomaan, kun ei tässä oikein tiedä, mutta ihan sellaista normaalia Nummeliinia se ei kyllä ole ollut. Sitten on Venäjällä kova tilanne jälleen. Siellä tulee Terescheko taustalta, mutta kiekko ajautuu suomalaispelaajalle. 8 minuuttia on ottelun kolmatta erää jäljellä. 1-1 ja miestä on nurin, maila on jaossa ja sieltä pääsee Hartikainen tulemaan ja Hartikaisen kova tälli, Panulin torjuu, Kemppainen painaa perään ja jos nyt jotain haluaa hakea sitä mitä Nupekin on studiosta pyytänyt, niin kyllä taisteluilme selvästi on kohentunut tässä erän kuluessa. Nyt laitetaan jo itseään likoon, Jaakola. Sieltä löytyy sitten jostain Rajala, mutta sitä ennen kiekko on jo reunuksen yli mennyt ja aloitus jää Venäjän alueelle.
siinä vielä pyörineitä venäläisiä tilanteita. Aloitus on kuitenkin Venäjän alueella. Rajalla painaa kiekon perään Chudinova. Toiselta puolelta siinä tulee Donskoi, joka on pelannut kyllä ihan erinomaista peliä tässä pelissä. Hänkin on sellainen nykyaikainen jääkiekkoilija, itseluottamusta uhkuva pelaaja, jolla on taitava maila ja hyvä luistelu, niin kuin näkyy, niin tässä on jatkuvasti vaivana siellä Venäjän puolustuksessa. Ja Venäjän monta kertaa, kun näistä kansainvälisistä pelistä puhutaan, niin Venäjän heikkoja ovat olleet paikka paikoin siellä viisikko puolustamissa. Jalasvaralta tulee hyvä kakkonen siniviivalta. Tähän ajaa loppuun saakka viemeen Vedevin sinne. 13 minuuttia täyttyy jo ottelun kolmannestakin erästä. Ja sitten nähdään, löytyykö tästä maalintekijä, löytyykö ratkaisua varsinaisella pelillä. Hyvä katko, ai kun kestää liian kauan. Siinä oli Kemppaiselta hyvä katko, hyökkäys siniviivalta. Molemmat vaihtavat. Edelleenkin Palola, Judinova, ottelun maalintekijät. Sallinen, Huuttala, Hytönen, Suomala hyökkäys kolmikkona Nummelinin katko. Sieltä Nummelin loistava avaus laitaan Jere Salliselle. Ja Sallinen nyt tällä kertaa pysähtyy vähän turhaankin siinä. Ja menettää saman tien kiekko, mutta hyvin Hytönen paikkaa. Ja saman tien sitten Ohtamaan kautta jälleen Nummelinille. Nummelin ruokkii uudestaan Jere Sallista. Ja sitten painaa perään sinne maalin taakse Hytönen, joka nykyisin pelaa siis Sveitsin pääsarjassa Lausannen joukkueessa. Hänkin vielä viime kaudella KHL:ssä Amurin ykköspistemies viime kaudella. Ja Hytönen kuuluu myöskin niin MM-ehdokkaisiin. Hytönen on uralla pelannut 3 maailmanmestaruuskilpailuta. Sitten jälleen Vilja Letinova lyö kentälle tätä kovempaa osastoa. Kovatsuk on tullut ja kentällä Tihonov siellä vielä häärää. Kovatsuk Radulova varmasti haluaa tämän ottelun ratkaista. Kiselevits toimittaa kiekkoa Suomen maalille. Ja sitten tulee rännin kautta Kiselevits uudelleen. Pääsee siihen väliin. Vieläkin kiekko pysyy sinnikkäästi Suomen alueella. Ja sitten Karalahti vähän joutuu yhdellä tällä Karalahti pelaamaan. Ohtamaa saa peräänsä Kovatsukin. Joutuu roiskaisemaan nyt sitten vain kiekkoa kohti Venäjän aluetta, jolle se koppaa Bogdan Kiselevitsille. 5,5 minuuttia ottelun kolmatta erää ja varsinaista peliaikaa. Jäljellä numerot ovat 1-1. Hyvä avaus Kiselevitsiltä Puokkoville. Maalin eteen Tereshenko, Bereshokin löytyy toiselta puolelta. Jälleen Venäjä tiivistää aika selkeästikin nyt vähän pelaamista. Hytönen on vielä kentällä. Sinne on Palola jo tullut ja vieläkään Suomi ei pääse sieltä pois. Kiselevits. Ja antaa aikaa Venäjälle vaihtaa. Venäjäkin selvästi tiiviimmin nyt peluuttaa tätä Shibachevin ja toisaalta myöskin Tereshchenkon hyökkäys kolmikkoa. Nyt kestää kyllä pitkään ja hartaasti ennen kuin sieltä Venäjä ottaa seuraavana porukan jäällä Zubarevan. Puolustaja Andrei Zubarev ja sitten lähtee laidasta se Burmistrov, joka myöskin on taitava vailla käsittelijä. Selvää on se kuitenkin, että neloskenttä tässä on saanut jo antaa melkein tilaa muille, eli Averin, Kaplukov ja Kokarev ovat pelanneet alivoimaa, eivät ole pelanneet käytännössä tasaviisikoin ollenkaan. Denisov sinne pakkikaverilleen Andrei Zubareville. 4,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä, tarkkaa pelataan nyt. Arvokas olisi Suomelle tässä, ja jos jatkoajalle päästään, että mitä sitten tapahtuu, että Venäjä tulee seuraavan hyökkäykseen. Enkinen, eli on ollut viime minuuttina kohtuullisen rauhallista, sitten Hartikainen ränniin, pistää Jalasvara liikkeelle. Pesonen siinä mukana myöskin, kova taklaus Kurmitrovilta. Pesonen kolmen venäläispelaajan ympäröimänä, eikä valmista tule millään. Denisov. Rajala on tullut kentälle, Donskoi, Kemppainen. Kaikki ovat jo siellä kentällä ja nyt sitten Venäjä myöskin hakee seuraavaa hyökkäystä. Nyt siellä tulee nimenomaan Denis Kokarevän pienestä kulmasta veto. Ja siellä on maalissa jo suomalaispelaaja Nikolai Prohorkkinen, 74. On tässä siis pelannut hajavaihtoja myöskin niin kuin pelaa nytkin. Donskoin hyvä poikittain syöttö, Raja liukuu maalille, Kemppainen ei pääse kuitenkaan syöttämään, kun Karel saa kiekon itselleen. Donskoin tulee välittömästi kimppuun, kaksi venäläispelaajaa siinä rajalla välittömästi väliin, ja nopeasti tulee myöskin Kemppainen puolustamaan, 3,5 minuuttia hetken kuluttua ottelun kolmatta erää jäljellä. Salmella Mäenpää Suomen puolustuksessa, ja Venäjälläkään ei nyt kauheata vimmaa ole, vaan se ottaa vielä rauhallisesti muutaman vaihdon, jotta se pääsisi sitten pyörryttämään tällä parhaalla osastollaan, niin kuin se nyt on kentällä mahdollisesti sitä maalia. Karalahti. Ja Mäenpää Suomen puolustuksessa tarkkana pitää myöskin olla, ettei niitä vastahyökkäyksiä tule. Radulov jää tuttuun tapaansa vähän kyttäämään sinne keskialueen puolelle. Ja se antaisi mahdollisuuden iskeä Shibachev, jonka tässä ketjussa päätehtävä on tietysti puolustaa, kun Kovalchuk ja Radulov hyökkäävät vimmatusti. Shibachev, hyvä syöttö sinne erinomaisesti Kovalchukille. Hieno, kuitenkin suomalaiskatko siinä tulee ja vastahyökkäys tulee myöskin.
veto on pehmoinen, mutta siitä huolimatta hienosti Tomi Huutala tuo kiekon hyökkäysalueelle kappaleeni Kuulinin kanssa. Vajaa 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Sieltä löytyy sitten vuorostaan Hytönen, ja Hytönen pistää kiekon takaisin sinne maalin taakse. Siellä on nyt sitten energiaa. Palolla tulee jo sieltä aitiosta ja nappaa kiekon itselleen, ja nyt alkaa hyörivinen jälleen. Palolla vastaan Jasenski, ja katsokaa Tappara pelaajan pyörimistä. Loistavaa haastamista ja kiekon haltuunottoa ja sitten vain vetoja. Nyt pitää kiekkoa sanomuksen lyödä maalia kohti. Ville Koho viivalle. Se veto tulee. Varulin torjuu eteensä. Mainio vaihto Suomelta oli tämä. Ja kiekko pysyy edelleenkin siellä. Pekka Jormakka tulee väkisin sieltä keskustasta. Ja kyllä on mailaa kainalossa. Ja rangaistus tulee aivan oikein. Aivan selkeä tilanne. Pekka Jormakka loistavasti hyökkäysalueella. Ja koukkaamista tulee 2 minuuttia. Ja tämä tietää nyt Suomelle todella suurta mahdollisuutta tässä ottelussa. Siinä on Jasenski, puolustaja Jevgeni Jasenski, joka vetää sen Jormakan tilanteesta pois, ja se ei vaadi kauheasti selittelyä se tilanne, kun Venäjä ottaa ottelu kolmannessa erässä, kolmannen jäähys ja 6. koko ottelussa. Suomalan rangaistuksia on ollut 7, ja nyt on Liina miehistöllä kyllä upea paikka kyykyttää Venäjää Olympiakaukalossa, ja Venäjää, joka on kuitenkin kivenkovalla joukkueella tässä turnauksessa liikkeellä. 1-1 ovat numerot. Ja se on lopulta sitten Ilja Kovaltsuk, joka siinä johdatetaan. Kyllä se Jasenski oli, joka siinä koukki, mutta Kovaltsuk sinne rangaistaan jo lyödään. Ja nyt sitten Suomen ylivoima. Ja nyt sitten pojaa, nyt maalia. Numeriin. Ei kuitenkaan pystytti tämä kiekkoa hyökkäisen ole. Ja siellä aloittaa jälleen tuntuu tappaa Popov, joka on kärkikarvaajana. Nämä ovat äärimmäisen arvokkaita pelaajia Venäjälle alivoimana. Ja kun tämä Omski kaksikko Popov ja Berezovkin tunteilla toisessa niin hyvin, ei ole ihme, että he ovat ykkösalivoima aloitteena. Tuntuu tappaa jälleen Salmelaa. Ja tuo kiekon pistää laidasta sisään. Ja sitten pelataan ensimmäinen vetopaikkaa. Varulinen ja tilanne tallakan, että siinä vähän hätäinen laukausyritys oli. Ja katsokaa myöskin kelloa. Peliaikaa on jäljellä vajaa 2 minuuttia, ja siitä 1.5 minuuttia Suomi saa pyörittää ylivoimapeliä. Tihonov kamppailee siellä erittäin hyvin. Suomi vie kiekon hyökkäysalueelle. Ja nyt vain pitäisi jostain se kiekko kaivaa. Hartikainen sitä kamppailee siellä laidassa, mutta ei saa kiekkoa. Suomi haltuunsa nyt saa, ja sitten tulee tilanne, josta pitää se maali tehdä. Varuuli tulee maalintaan alas, ja sinne menee! Suomi iskee 2-1, Teemu Hartikainen seuraa Varuulin torjunnan, ja Suomi menee 2-1 johtoon, ja nyt vihdoin ja viimein kiekko lyödään kunnolla sinne maalille, ja UFAn hyökkääjä Teemu Hartikainen lyö Suomen todella yllättävään, kuitenkin yllättävään 2-1 johtoon. Sieltä tulee hyvä puolen vaihto, Salmela veto, nyt on vähän tuuriakin mukana, ei se osu Baruliin, vaan se osuu venäläispelaajien Jevgeninen Medvediviin, ja Hartikainen on siellä, katsokaa kuinka tulee sinne Medvedevin eteen, ja sipaisee sitä kiekon reppuun, vielä kerran sama tilanne, katsotaan nyt miten lopulta sinne menee, Hartikainen on siinä kyllä, Medvedev seuraa aitio paikalta, ja sekin päätuomari näyttää jykevästi, että Suomelle 2-1 Teemu Hartikainen maalitekijänä. Hartikaisen 7. maaottelulle vasta 2. maali, ja Hartikaisen nosto ykkösketjuun Juuso Puustisen tilalle on nyt tuottanut tulosta. Suomi johtaa tätä ottelua 2-1. Siinä Ilja Kovaltsukin rangaistus koitui kohtalokkaaksi. Nyt on sitten Vilja Letniinovin korvanappiin tullut tieto, että nyt on pakko tehdä tasoitusmaali. Suomi on lähellä aika kovaa paukkua kuitenkin. Muistetaan nyt se pikkuisen millaisella materiaalilla tässä kumpikin peliä pyörin. Tämä on vielä kesken, mutta Suomi on kolmannessa edessä noussut kamppailemaan. Mäenpää pistää kiekkoa ränniin. Venäjän pakko ottaa sieltä maalivahtiakin pois, ja siinä oli Kovaltsukin veto. Kovaltsuk haluaa nyt itse ratkaista tämän homman. Siitä tulee vuorostaan Popov ja Tereshenko, ja sitten tulee vihellys. Nyt on kyllä tsekki päätuomari kaksikko todella kovilla tässä, kun Venäjä vyöryy väällä ja voimalla maalille. Ja nyt Pini Ledinov näyttää, että tänne päin pojat, alkaisi olla aikalisän paikka. Siinä tulee Kovaltsukin veto, ja se kääntyy lopulta syöttöksiin Radulopille. Ville Koho, kyllä se korkealla kieltämättä se Kohon maila siellä on, ja käy Radulovin kasvoissa. Arvotonta kamppailupelaamista tämä on ollut, mutta sen kamppailupelaamisen seurauksena Suomi on ottelussa siirtynyt 2-1 johtoon. Ja kyllä siitä Koholle tulee ihan oikeutetusti rangaistus, ei siinä auta mikään, sen verran se paukahtaa sinne
kasvoihin, että nyt on sitten Konstantin Baroulin komennettu myöskin. Maalitaan pois ja nyt edetään taas sitten todella näitä urheilun parhaita hetkiä. Venäjä pelaa 6-4 vastaan. Suomi johtaa ottelua 2-1. Ja Venäjä on ottanut maalivahdin pois, niin kuin tässä tilanteessa tietysti pitääkin. Ja nyt nähdään sitten, mistä kaliberista on leijonamiehistä tehty. 1-0-8 on peliaikaa jäljellä. Tuohon istuu loppuun saakka, mikäli Venäjä ei pysty maalia tekemään. Ja muussa tapauksessa Koho istuu siinä todella ja pääsee tuulettamaan sitten, jos pääsee tuulettamaan. Mutta nyt on tuuletusparatia toisessa päässä. Seurataan, miten tästä sillasta selvitään. Ensimmäinen tärkeä aloitus, jossa J.P. Hytönen kokeneena aloittajana Tereschenkoa vastaan. Tämä on ensimmäinen kulminaatiopiste tässä pelissä. Pystyykö Hytönen jollakin tavalla aloituksen hoitamaan, että siitä Venäjän suoraan sakkiin kohdassa pystytyy ja maali odottaa. Ja sinne se kiekko menee. Ei mene vaan, menee vähän ohi. Oi, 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 oi. Ja sinne menee. J.P. Hytönen iskee tyhjään pesään kiekon ja Vilja Letninov on aivan pyörtymisen partaalla, kun hän katsoo, että mitä te kaverit teette siellä. J.P. Hytönen, Losannen hyökkääjä, lyö tyhjään maaliin 3-1 Suomelle. Ja auta armias, minkälaiset sempalot alkavat Venäjällä tämän ottelun jälkeen, vaikka tämä on vasta Eurohoketuurin peli, saattaisi joku sanoa, mutta samaan hengenvetoon voidaan sanoa kyllä, että tämä on myös venäläispelaajille viimeinen näyttöpaikka kohti olympiakisoja. Ja kaverit, jos tässä suomalaiset ovat olleet vähän välillä, voisiko sanoa kivestä veistettyjä, niin nyt kyllä lyötiin tätä kuusikkoa, tätä sekstettiä oikein olhan takalla korvanappiin. Suomi johtaa 3-1 ja tulee voittamaan tämän ottelun, koska kyllä tämä loppu hoidetaan varmasti. Rangaistus tietysti jatkuu vielä ja Konstantin Baroulin. Tämä kertoo juuri tästä. Tämä nyt on tietysti ihan käsittämätöntä touhua, että kaveri hakee kahden maalin takaa ja osemassa maalia ja Vilja Letninov komentaa Konstantin Baroulinin maalin, ettei vain hävitä 4-1 tätä ottelua vielä. Sitten on vielä Venäjän mahdollisuus, 3 minuuttia meni aikaa jäljellä. Suomi tekee kovan paukun, siitä ei pääse minnekään. Tämä on kova paukku leijona miehistöltä, tämä on kolmas voitto Venäjästä tällä kaudella. Kivenkovasta Venäjästä, joka koko ajan lasketaan kuitenkin olympiakisoissakin suurten mitaliehdokkaiden joukkoon, vaikkakin joukkoista pelaajia paljon puuttukin, mutta on siellä kovia nimiä ollut. Ja nyt haetaan vielä kaveruspaalia. Atteen Gren Suomen maalilla, loistava ottelu tähän mennessä. Ja loistava on ollut Suomen taistelu. Kolmannen selvässä ennen kaikkea Venäjä ei pysty Suomea yllättämään, vai pystyykö? Kyllä se sieltä vielä tulee maalin kulmalta sekuntia ennen ja Kovalchuk kaventaa 2-3, mutta Jupiset siinä, mitä Jupiset. Siinä on vähän samaa veininkiä kuin Jelena Isinbajevilla seipään kanssa. Nyt ollaan vaan vähän toisenlaisen kapistuksen kanssa liikkeellä. Ilja Kovalchuk kaventaa 2-3, mutta Suomi voittaa tämän ottelun. Mutta onpa ollut jo varsinainen tällainen joulunalusnäytös tämä peli. Siitä saa vielä Radulovilta Kovalchuk passin. Ja kyllä tämä kaksikko tietysti hoitaa tehtäviä myöskin. Mutta muistetaan se, että Kovalchukin jäyn aikana Suomi teki tämän maalinsa. Peli on 2-3 ja muutama sekunti, kun sinne tauluun jäi. Katsotaan, mitä sieltä toimitsijat nyt sitten lopulta löytävät. Kello kulki siinä sitten ja nyt se ei tarvitse enää kulkea. Suomi ottaa erittäin arvokkaan ja myöskin yllättävän voiton. Kivenkova Venäjä kaatuu Sotsin olympiakaukalossa numeroin 3-2. Ja suomalaispallitekijät ottelun korvasenässä Teemu Hartikainen ylivoimalla 2-1. Ja J.P. Hytönen tyhjään maaliin numeroiksi 3-1. Ja sitten lopulta vielä Ilja Kovalchuk kaventaa pelin Suomen voittonumerot 3-2. Hieno peli Suomelta, vaikka tässä paljon oli tässäkin pelissä korjaamisen varaa, mutta se taistelutahto löytyi. Ja viimeistään löytyi ottelun kolmanteen erään. Ja näin Suomi ottaa tämän Venäjän turnauksen avausvoitonsa. Atte Engren Suomen maalilla myöskin kuuluu ehdottomasti leijonamiehistön parhaaseen osaan, mutta kyllä tässä on mukava nostaa ilonaiheita esiin. Palola, Jormakka, Koho pelasi hyvän ottelun. Palola ja Koho ensimmäisessä maaottelussa. Palola teki maali, Koho syötti sen. Hartikaisen nosto ykköskenttään, Juuso Puustisen paikalle oli sitten ratkaiseva teko jo ottelu. Toisessa se tapahtui, mutta kolmannessa Hartikainen toisen tarvittavan röyhkeyden energia, mitä Suomi tarvitsi. Ja sen energian seurauksena Suomi ottaa Venäjästä 3-2 voiton ja ottaa kolmannen voiton tällä kaudella myöskin Eurohockey-tuurissa Venäjästä. Aloituksessa Venäjä oli tänään parempi. Maalivahtipelissä Suomi oli tänään parempi. Atte Engren ja Mikko Koskinen ovat antaneet molemmat vakuuttavat näytöt omasta osaamisestaan. Ja kuten sieltä rupeaa
sillä tavalla hallussa, että hyviä, todella hyviä vaihtoehtoja löytyy paljon ja siitä on mukava lähteä rakentamaan ja tästä on Suomen mukava lähteä rakentamaan myöskin huomista Ruotsi-ottelua, joka päättää tämän viimeistelyvaiheen kohti olympiakisoja.